Oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni Bak ja tervetuloa katsomaan vuoden 2024 YouTube All-Star-ottelua! Se on hattu täyteen! Pieni koukku kulku sille! Yhdellä yhtä vastaan, Markkanen tyyjä maali! Vahinko! Tää painottavalla puolella Lindemann, herra jestas, mitä lämäri lähtee! Lämäri, tää on vähän ikävä tilanne! Tämä on koko perin tapahtuma, hei! 4 sekuntia, Bak yksin läpi! Tervetuloa meidän Pukukoppiin, jossa ollaan valmistautumassa juuri alkavaan peliin. Pukukopissa on jännittävä tunnelma. Kaupallinen yhteistyö Air Up. Mikä sulla on tossa mitä tässä on käynyt? Sanotaan näin, että Roni-poika ei ehkä ole tänään ihan peli kunnossa, mutta isolla strutsi sydämellä mennään. Revähtänyt tosta kohtaa kylkiluiden välistä lihas. Niin... Paljon sulla oli viime pelissä tehot? 0+0. Onko nyt tehty jotain eri tavalla, jotain valmistautumista? On todellakin. Että nyt on ihan eri valmistautuminen tähän ja on niinku oltu aamujäillä, oltu eilen jäillä. Ja on niinku, kaikki on nyt hyvin ja kaikki on optimoitu, että tänään onnistutaan. Täällähän olisi ollut siis lainatavaratkin, jos saanut. Joo, ne otettiin housut, koska noi housut ei enää... Mä voin näyttää, että täällä on mun junnuvuosien housut, niin... Näin enää me oikeesti edes läpi tarkastuksesta, mutta on joskus pelattu kiekkoa vähän enemmän. Hei, yksi vielä on pakko näyttää. Mitäs tykkäät nämä munarit? Kyllä mä sanoin, että näillä on tehty 4 lasta. Mikä on fiilis tähän nyt ennen kuin lähdetään 9000 ihmisen eteen pelaamaan? No kyllähän tässä tietynlainen junnuajat tulee mieleen ja toki silloin ei ollut tällaista yleisöä, että siellä oli äiti ja isä katsomassa, mutta hyvin mieli, on kunnia päästä pelaamaan ja kiitos paljon. Kumminkin lätkä on syvällä veressä ja pitkälti koko junnuaika meni siellä halleilla pyöriäs, niin kiva päästä tälle. Ei ole tällaista yleisöä koskaan ollut. Parha. Mitä? No totta kai, en mä. Pakkohan se on. Kuka muu uskoo muuta? Just näin. Mulla on nyt sukat ja munasuojat. Tämmönen tuli eilen. Eikö toi riitä meidän Roba? Riittääkö toi meille? Ei pelata työpaikoista, mutta me pelataan fiiliksistä, kokemuksista ja ystävistä. Ja vielä viimeiseksi, niin monta maalia kansalla on oikeus odottaa tänään? Kansalla on oikeus odottaa yksi maali ainakin. Ja mulla on makea tuuletus, jos mä teen sen. Mulla on taas tosi vähän toiveita ja odotuksia, eli ei hätää. Tärkeintä on vaan, että mennään tonne viihdyttää yleisöä. Mutta taas yksi pelillinen toive mulla on. Ja se on se, että vastustaja ei pääse jatkuvasti yksin läpi. Oman päädyn kautta ainakin lähdetään liikkeelle. Ja kyllä sitten, kun jokainen saa jonkun onnistumisen tänään, niin mä oon teistä ylpeä. Iso kiitos Bauerille meidän joukkojen kamojen lainaamisesta. Nyt peli. Erinomaista lauantai-iltaa, rakkaat ystävät, ja tervetuloa seuraamaan vuoden odotetuinta kiekko-ottelua YouTube All-Stars Artukaisissa. Gatorade Center on jälleen kerran täynnä, ja nyt ollaan valmiita ottamaan tämän päivän gladiaattorit esiin, ja aloitetaan Sussin kokoonpanosta. Ykköskentällinen keskellä aloittaa Pinja, hänen laidoillaan Jaajo Linnanmaa ja Jaakko Parkkali. Kakkosena keskellä puolestaan erittäin nälkäinen Markkanen. Hänen laidoillaan Sexman sekä Jokrates, joten räppäriä riittää. Kolmessa puolestaan tuollainen Ahola kaksikko, joita tahdittaa sitten tunnettu takinkääntäjä Hurura, Rapsu, Iljagu ja Sari Aalto puolestaan nelosessa. Ja Litmanen, hän on 13 hyökkääjä. Susina puolustuksessa ykkösparissa Roni Bak ja Arttu Lindemann. Kakkosessa Suomen mestari 2011 Märkä Simo Simliivikä sekä Eke Sulu. Ja kolmosessa Rannisto Mönkkönen. Kidingsbyn kokoonpano, joka lähtee haastamaan Sussia tähän lauantai-alkuiltaan. Ykkösen keskellä aloittaa Lakko. Hänellä on naisvoimaa ympärillään Viivi sekä Helmi laidoilla. Kakkosen keskellä puolestaan Chimpula, Amazing Race. Kaveri painaa Ninon ja Ellana kanssa. Kolmosessa puolestaan Veksi keskellä, Mr. Jones ja Netta laidoilla. Ja nelosessa todellinen yllättäjä. Yllätyshankinta nelosen keskelle, Kääriä, Katjanen ja Kiiaki ja hänen laidoillaan. Ykkösenä puolustajapari Ara ja kapteeni Santeri.
Kakkonen on kiveen kova puolustuksessa, Saarinen Leppilampi. Kolmosessa puolestaan voidaan sanoa urheilija Ihme Mettälä ja hänen pakkikaverinaan FIFA Nuupi. Maaleissa tänään Salmelainen sekä Niko. Ja niin kuin näkyy, niin Sus on lähtenyt kolmena valmentajana taktiikalla, kun puolestaan Kidingsmi luottaa Sasu Hoviin. Roni Baka johdattaa omata joukkonsa näiden joukkueiden kolmanteen kohtaamiseen. Ja aiemmat kohtaamiset ovat menneet 1-1. Ja tänään selostamossa kanssani on mies, joka on tunnettu radiosta ja nykyään ennen kaikkea toimistosta, nimittäin Jere Sere Siltala. Kiitoksia, kiitoksia. Studio vaihtui toimistoon, mutta se sopii oikein kivasti. Saku Koivu, legenda, joka ei Suomessa esittelyä kaipaa, 95 maailman mestari. Arista. No niin, aletaan. Kumpi vietä, hei, tästä lähtee se, kumpi tämän vie, niin se yleensä voittaa matsi. Ollaanko valmiita? Ei vitsi, okei, no vei. Henkinen yli, joten jo, voi vitsi, voi vitsi. Otetaan vielä kuva. Mä otan tämän ristikon vekeä, niin näytä. Siinä on kyllä kolme upeaa herrasmiestä ja keskellä Saku Koivu. Aistuvaa, kiitos. Ensimmäinen aloitus, tuo avauskiekon tiputtaminen, niin siinä näki kyllä Kääriästä, että hän ei anna Euroviisujen skandaali toistua. Ei, tänään haluta ottaa oikeasti se voitto, ei haluta enää toista kertaa hopeilla. Mutta oli hienoa, että hei, Saku Koivu pääsi paikalle, Turun oma poika. Kyllä, ja Roni Back katsoi Kääriä tuona keskialoituksen jälkeen ja kysyi mielessään, että miksi kohteilet kaltoin elämäni mun? Jere, hei! Pää ylhäisiä, sit nähdään kulmi! Tuleeko tänään ruoska? No kyllä mä vähän väitän, että on ollut molemmilla joukkueilla vähän sanotaan näin niin kuin jäänyt hampaan koloon. Niin kyllä mä voi olla, että jopa ilman tappeluita ei selvitä tänään. Ja jotenkin toki Kääriä on täydellinen yllättäjä, että hän tähän kyseiseen eeppiseen kohtaamiseen itsessä sai hilattua hänet ennen kaikkea tänne hankittiin. Mutta jotenkin molemmat ovat valmistautuneet erittäin tarkasti. Käy se ottaa aloitus sitten. Joo, mä vaan sen aata. Parkkali. Lindeman. He ovat tuttu tutkapari. Näin räjähdellen lähtee tämä upea lauantai-ilta liikkeelle. Sus vastaa nää Kidingsmi. Sus pelaa siis punaisessa peliasussaan tai pinkissä peliasussaan, kun on puolestaan nää Kidingsmi valkoisessa peliasussaan. Ja ensimmäistä kertaa tulee jo paikka sinne. Ei ollut ollenkaan hassumpi yritys, mutta tämä laukaus menee tällä kertaa maalin yli. Vähän joutuu Ronikin hakemaan tota, että millä tasolla se kiekko oikein menee, kuin korkea se, kuin paksu se jää on. Joo, se, onko Turussa sittenkin epätasainen jää? Erinomainen torjunta tällä kertaa kuitenkin Nikolta. Ja jollahan oli niinku, on hyvät statsit näihin peleihin, mutta riittääkö kondis vielä? Ikä on kuitenkin melkein tuplasti kuin monella muulla. Sim Liivikään pelaa maalin eteen enää Parkkali, mutta ei tällä kertaa onnistu. Sitten kapteeni. Santtu lähtee liikkeelle ja hänellä on halua ratkaista pelaa etukulmaa kohden. Ja niin kuin näkyy, niin kapteeni tulee kapteeninä lailla suoraan Saharan aavikolta. Ja en tiedä, kun Turussa kuitenkin ollaan ja tämä on tunnettu omista satamista, niin onko tullut jopa aavikkolaivalla? Anna sille! Se on mielenkiintoinen tilanne. Myöskin toi battle on tänään mielenkiintoinen. Meillä on viime pelissä Leppilampi ja Veikka otti yhteen. No niin, Markkanen on nälkäinen. Se on ihan totta. Markkanen tulee sieltä keskikaistaa pitki. Ja niin kuin kuuluu, niin Roni Back on sitä mieltä, että Markkanen on tänään tikissä. Leppilampi FIFA Noobille ja katsokaa FIFA Noobin liikehdintää. On kyllä tyylikästä. Tulee siitä kahden pelaajan välistä. Tulee loppuun asti. Nyt on FIFA Noobin paikka eikä mene vieläkään. Jopa se on ollut paikka. Roni kyseli ennen ottelun alkoa, että voitaisiko pelata puolustuspeliä ehkä niin, että sinne ei koko ajan joku ole yksin läpi, niin ei ihan toteutunut tämä toive. Ehkä tämä alku kankeutta. Vaiha! Erittäin nälkäisesti mennään vaihtoon FIFA Noobilta. Yksi hyvä paikka vielä toistaiseksi, ei onnistunut maalinen teossa, mutta se on tietysti positiivista, että molemmat maalivahdit ovat tähän mennessä aloittaneet hyvin. Ja Kidingsmillä on, niin kuin näkyy,
Tällä hetkellä vaihto kesken, joten siellä on keskialueella aika paljon tilaa, mutta kauana kestää. Kiekona on toimittavan ja syvään ja samalla Susa rauhoittaa. Kaikkeni teet syöttäisin Jaakon läpi, mutta ei vaan kun maila oli pitkä. Mä en tottunut pelaan joku 4 hutilyötä. Tiputtaa vielä alaspäin rannista. Rannista tulee keskikaistaa pitkinään. Pelaa kiekona päätyynään, saa sinne aika rauhassa itsekseen mennä ja kääntää vielä painottamalle puolelle. Mönkkönen. Nyt on viivassa tilaa ja aikaa leikkiä kiekon kanssa. Ja nyt olisi paikka myöskin Kidingsmillä iskeä, mutta tällä kertaa tämä isku ei toimi. Jokrates ei pelaa kiekkoa vain kohti hyökkäysaluetta. Ja vielä toistaiseksi aika varovainen aloitus on molemmilta joukkoilta. Serre, ei ole sellaista ihan vielä täyttä dynamiittia. Ei, kyllä mä olisin jotenkin odottanut jotakin semmosia jotakin nälkäisempiä taklauksia ehkä, tai taklausyrityksiä ainakin. Tiedätkö, vähän niinku luulot pois tyyppistä ratkaisua, ja tietysti FIFA-nuupi on ihan hyvin aloittanut, vaikka väärä laji onkin kaverilla kyseessä. Tai emme tiedä, onko se väärä laji. Kaihän voi montaa lajia osata pelata, emme tiedä. Ei ole kokemusta. No joo, eihän se nyt toisaalta, jos FIFA osaa pelata, niin se ei tarkoita sitä, että eikö osaisi pelata lätkää, mutta sehän nähdään tänään, että mikä on FIFA-nuupin isku. Sen jälkeen nopeimmat jalat todennäköisesti, mitä tässä hallissa on. Rapsu, jonka jalat käy tanssilattialla ja ne käy striimissä. Ja todennäköisesti myöskin tänään jatkoilla. Mulla tuli kiekko tähän, aika kova. Oi, joo, mä näin mun elämä vilis. Suoraan tohon. Mä olin sinne headshot. Joo. Menkää vaan, jalalmaa. Toivottavasti ei mene Sexmanin tulevat kiertueet ja keikat pilalle tämän takia. Rapsu haastelee. Rapsu on tässä omissa videoissaan myöskin ylärimaskapaa harjoitellut, joten toivottavasti tänään ylärimat ei kilise. Jos kilisee, niin niistä menee loppujen lopuksi kiekko myöskin maaliin. Santtu pääsee kiekkona, 2 pelaajaa hänen ympärillään. Netalta kiekko riistetään, pakkaa viivasta nostaa vastaan. Ranskalaisiin mennään snäkkärille, jos halutaan maalle ja mennään maalille. Ja jos haluaa ruokaa, niin kannattaa mennä Larvisen luo. Sitten on Tolonen. Tolonen haastaa. Tolonen yksi läpi. Ei onnistu. Lindeman! Ja peli 1-0. Arttu Lindeman maalinen tekijänä. Let's go, Linde! Bravo! Tuolta se tuntuu? Tuntuu ihan p***ää peli. Äijä en mä näe. Eikö se oli hyvä? Bravo, Linde! Vähältä ylös. Ai nättiä, hei. Arttu Lindeman, joka on tullut tunnetuksi, että hän tekee Parkkalin kanssa näitä lätkävideoita. Tolosen harhautukset on upeata, mutta vaikka saa vietyä Santeri Kiskalle, niin maalia ei saa. Lannasimma vahingossa kääriä. Häh? Lannasimma kääriä vahingossa. Zeus. Parempi ei ole niin paljon. Okei, no ei sit mitään. Joo, Chelsea saa kelata, kunhan kääriä ei kelaa. Vielä kerran. Tolonen, oli hyvä takapaine. Oli hyvä takapaine Leppilaumelta, mutta niin kuin näkyy, niin Lindemana seuraa perästä. Ja tyylikäs viimeistely. Arttu Lindeman ihmettelee, että tältäkö se tuntuu tehdä täydessä Gatorade Centerissä maali? No kyllä se näin on, että tuossa näkyy ehkä toi Lindemaninkin niin kuin jääkiekko tausta tavallaan, että osataan mennä myös tilanteisiin perässä. Nyt olisi jaajoja. Oi. Sitten kaudella nollaa vastaan Parkkaliin. Ja se on Linnonmaa, joka naulaa tämän pelin kaateen nollaana. Millä hä? Mun piti syöttää takas, mutta ei ole niin myöhä. Aika kiva hei. Kevyesti kyllä nyt repeilee Kidingsminen puolustus nimittäin. Kaudella nollaa vastaan ja Linnonmaa, joka muistetaan, että lupasi aikaisemmassa näiden joukkojen välisessä kohtaamissa tehdä maalinen. Silloin se myöskin toimittaja nyt tarjoilee Parkkali sitten herkkua takatolpille. No kyllä täytyy sanoa, että jos tosta niinku ei tee maalia, niin ei kyllä saa se mitään. Kunto. Niinku... Kunto ja taito ei pysy kyllä niinku ajatuksessa mukana. Toi vaan tapahtu. Ihan kaunis. Huhhuh. Mä 10 kertaa mietin, että mä annan syötä jo jakeen, mä voin syöttää sulle takaisin, mulla ei tarvi vetää.
noin hyvä, niin et sä miksi? Huh. Ei katsi syöttää huonommille. Sairasäjä. Jatkaa siitä, mihin jäi viime vuonna. Ei kannata syöttää huonommille. Raps on ihan oikeassa. Toi Jaajon kypärä on kyllä komea. Se on semmonen, kun keilapallon olisi leikannut kahtia lyppää. Täys kaato. Oo, mut hei, mennään niinku sen ikäluokan mukaan, minkä kaveri on, vaikka jalka liikkuukin vielä. No hei, ja ennen kaikkea viimeistely on tylyä. Vitonen pelattu ensimmäistä erää ja SuS johtaa peliä jo 2-0. Joten nyt tarvitaan myöskin YouTube All-Starsissa kolmannessa kohtaamisessa Kidingsmiltä ihan selkeää tason nostoa. Ella rummuttaa kiekkoa vain keskialueelle, mutta sen verran hitaasti lähtee hyökkäys liikkeelle. Mettälä pelaa vielä keskustaan ja siihen pääsee kuitenkin erinomaisesti SuS väliin. Mettälä vastaan Ilja ja Ilja vetää Mettälä. No kumona sitten ja tulee SuSa ja melko. Ja seks meni taklaa maali. Perussetti. Max pelaa kovaa tänään, hä? Äijä pelaa kovaa. Maalista läpi vai? Mä oon ollut niin monta kertaa tuolla toisella puolella, kun ollaan häviöllä tässä kohtaa peliä. Ihan paniikki päällä, niin nyt voi ottaa rauhassa. Mä en osaa juoda tähän visiri päälle. Onks näillä? Ei se oo. Ei se kyllä oo. Se on kuin Marko Tuomainen lehdistötilaisuudessa. Ekaa kertaa visiri. En tiedä näkyykö. Tai ristikko, jos ihan tarkkoja ollaan. Sanotaanko näin, että jos se olisi koko visiiri, niin olisi vähän vaikea juoda sillä koko pleksillä. Oh, siinä pitäisi olla melkein jonkunnäköiset pyyhkiät jo paikapäin. Joo, tai sitten sellainen ihan pieni reikä tuossa keskellä. Kidingsmi pitkästä aikaa vasta iskuun Mettälä. Mettälä, joka on tullut tunnetuksi varsinkin jalkapallon puolella omista laukauksistaan ja Killanen dominanssista. Hyvä, kuulee oman nimen Jumbo oli puolen tunnin aikaa. Oot aika eläin. Oho! No joo, hei! Jokratesin syöttö keskialueella, se katkaistaan ja tämä päättyy lopulta paitsioon. Arvon katsoja, juotko sä 2 litraa vettä päivässä? En minäkään, mutta meidän joukkueen juomasponsori AirUp koittaa ainakin auttaa siinä. Tämä pullo tässä on AirUpin Gen 2-pullo, mikä meinaa sitä, että on tehty kierrätysmateriaaleista ja tämä pystyy myös pestä pesukoneessa. Se kansi tehdä sinun tällä. Ja miten tämä tuote toimii? Se toimii niin, että avaat korkin ja imet vettä. Jahuu! Älä kallista, älä on niinku Roponen. Ja mikä tässä tuotteessa tekee mielenkiintoisen on se, että tässä on tämmösiä makupatruunoita. Löytyy mansikkaa, löytyy sitruunaa ja mun lemppari iced coffee, joka mulla on tässä näin tällä hetkellä. Mä itse lopetin kahvin juomisen 2 viikkoa sitten kokonaan sen takia, että kofeiinin takia mulla tuli koko ajan semmonen pieni ahdistusfiilis. Mut mulla jäi hirveä ikävä sille kahvin juonnin fiilikselle. Niin, nyt kun mä juon tästä, niin samaan aikaan mun nenä haistaa sen kahvin tuoksun ja mä juon oikeesti vettä. Tulee kahvijuonin fiilis, mutta juot vettä niinku sun pitäis. Jos haluat itsellesi tämmösen pullo, niin se onnistuu videolinkistä ja koodilla RONIBUG saatte 10% alennusta. Tarjous on voimassa tän maaliskuun ajan. Sit peli! No, Kärjällä näyttää, että kypärä on aika korkealla. No on se loppujen lopuksi. Näytti siltä, että onko käynyt Puljujärvet. Se on liian pieni kypärä Kärjällä. Yllätys esiintyi, ennen kuin tuli paikan päälle, niin ei kaikille nyt ehditty omia kamoja. Liian pieni kypärä päässä niin kuin cha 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 cha. Oi, mikä veto! Olipohan hurja kuti, se tulee tolpasta ulos. Kidingsmi ei sitä kavennusmaalia saa. Sitten hän tulee päivänä nopeimmat jalat ja rapsu. Toki tuo 69 numero on vähän siinä ja tässä, että meneekö jopa sakko politiikkaan FIFA-nuupin. Avaus menee pitkänä päätyyn ja pitkä kiekko siitä myöskin tulee. 13.25 ottelun avauserää jäljellä ja SuS johtaa 2-0. Ja tässä vielä kertaalleen FIFA-nuupin laukaus. FIFA-nuupilla on läpiajoa ja nyt on yksi tolppa. Ei uppo. Tekis mieli sanoa, että ei tunnu oikein maistuvan.
Mutta katsotaan, riittääkö tämä aktiivisuus. Ainakin on niinku yksi nälkäisimmistä niinku yrittelijäistä ollut tähän mennessä, mutta katsotaan, tuottaako tulosta. Ja aina kun sanotaan, että on eläintarhaa on iskassa, niin nyt jos ei ole eläintarhaa, niin vähintäänkin yksi strutsi. No se on, ja iso strutsi onkin. Se on juuri näin. Jälleen kerran FIFA-nuupi hyökkäyksen kärjessä, ja halua on ratkaista. Salmelainen on onnistunut hänet kuitenkin nollaamaan jo useamman kerran tässä ensimmäisessä erässä. No niin, pois täältä! Saarinen painaa siellä kultainen kypärä päässään ja huu kertoo, että onko jopa Henrik Haapalana kultainen kypärä lainassa. Näin mä oon kuullut kans. Ainakin niinku siitä ei enää jää kiinni, etteikö olisi niinku ammattimiehen varusteet päällä, mutta eikä tietysti se taitoja tuo mukana, vai? No ei se on. No en tiedä. Henrik Haapalasta ei voi tietää. Henrik Haapalallahan on sinällään mielenkiintoinen kausi ollut, että hän on tällä kaudella edustanut Sveitsissä peräti 3 seuraa. Kävi ensin pelaamassa Genève Servetessä ja sen jälkeen Davosissa kävi kokeilemassa vähän siipiään Spengler Cupissa. Ja loppukausi on mennyt Losannessa Genève-järven toisella puolella. Joten sieltä Sveitsistä on kypärä saatu tai mistä ikinä se on sitten haettukaan. Ja nyt tulee Parkkali. Jaajo Linnanmaa 3 pelaajana välissä. Jaajo operoi. Come on, Linde! Hey! Onko kakkonen? Avon Linde! Onhan se kakkonen. Ykkösyve. Minolle. Hyvä yksi. 2 minuuttia. Hyvä. Veikka, Ilja, Max, Roni, Siim. Veikka, Roni ja Siim. No, hyvä ykkönen. Aja. Nino, joka on vielä tunnettu nopeista jaloista. Yritti karata. Kiekko, niin mä voin olla yksi viiva, siis voit mennä maali eteen, niin mä voin toimittaa sulle. Jes, täällä. Ja tossa on maila jäi väliin, tänne näin, niin ei siellä ollut mitään tehtävissä enää. Kato tuttuja. Hei. Mitä tänä vuonna? Ei mitään, ihan easy. Leppilampi ja Markkanen aloituksessa. Markkanen hoittaa aloituksena. Back lauko ja näin tämä ykkösylivoima. Sussilta pyörittämään ylivoimaa. Kiekko keskustaana, Sim Liivik, märkä Simo levittää, Pak ei lähde vielä laukomaana, hakee vielä kiekon syvänä ja nyt on hyvä näköinen laukaus ja mikä kuti lähtee! Herrajesta sentään Ilja painaa yläpeltiin! Come on, 0+1! Ilja, joka tietysti tunnetaan, että hän on Kalpana. Junnupolun on käynyt läpi ja Kuopiossa Kallaveden rannalla on opeteltu myöskin laukomaan. Oli niin lyhyt, että jäädään vielä. Mihin se kato nyt tulee? Toho, Roni Bää, kupeen syöttö, sitten. Oi. Hyi s***a. Ja samaa mieltä. Mihin mä laitan? No mä paan tonne yläpeltiin. Voi laittaa se tonne jo. Jumala on. Aivan hullut. Silkkaa hullut. Kato, nyt tulee vielä tästä kuvakulmasta. Ihan siinä maailmanluokan veto. Pitää näyttää, että on huono, että sit pystyy yllättää kaikkia. Hetkone. Ihan sairas maaleja. Ihan sairas. Mitä? Se oli minä! Käy korjaa! Hei! Kato, Siim käy sanoo! Kävinkö puhun maali itelle? Epata, Roni Paa! Päivän bingon kortti täyttyi just. Mun ei tarvitse tehdä enää mitään. Hän se eka maali tahansa. Niin. Vai pelaa rennosti loppupeli. 3-0. Ehkä ei vielä kannata Roni nostaa jalkoja takan päällä. Oliko eri sykkeet tähän kohtaan viime pelissä? Mulla oli tosi paljon eri sykkeet. Mutta hei, mehän oliko me joku 4-0 häviöllä viimeksi ekas eräs? Vai mitä? 4-1. Joo, niin tässä voi taas tapahtua. Ja mentiin voittoon, joten tässä voi aina tapahtua. Oho, nyt tulee muuten nuupi kova. Ja nuupi on tullut kovaa läpi ottelun. Hän on ollut ehdottomasti Kingsmeen näkyvinen pelaaja YKK selässä.
Sellaista numeroa yleensä jääkiekkokentillä nähdä. Hauki löytyy jalkaa, ui. Ilja p***u mikä veto. Oli siellä pieni aukko. Mitä sä laitat, Tehto? Oli siellä pieni aukko. Oli hieno. Siinä missä mun pappa pitää sinisiä pillereitä. Ja minä haluan niistä pillereistä tietää yhtään enempää. Saarinen vastaan. Sexbane ottaa Saariselta mailana kädestä. Jäähy tuli, alivoima valmiiksi. Alivoima valmiiksi. Oli kyllä mun mielestä ihan rangaistuksen paikkakin, ei siinä, mutta tietysti huumorimiehiä kun ollaan, niin kyllähän pitää pikku jekkuja olla aina takata. Niin, kaverin mailastahan voi joskus pitää kiinni. Ehdottomasti, ehdottomasti. Joskus se on jopa ihan suotavaa. Rapsu, Pinkku, Mönkkösi, AV, Paikki. Kysytään Pinjaa, että haluat Pinjaa mennä. Jos omat mailat jää kotiin, niin joskus joudutaan lainaamaan. Ollaan jopa MM-tasolla nähty sitä, että varusteet ei ole saapunut ja joutunut lainaamaan kaikkia kaverin varusteita. Ja nyt Sexbane rangaistusaitiona. Hymyilee kuitenkin vielä. Kyllä. Mitä niin tuhmaa tehty vielä? Ei ole vielä tällä hetkellä maniassa, mutta 3-0 johdossa painelee tällä hetkellä SuS. Lehterä aloitus! Jori Lehterä mainittu, joten Kääriä, onko Kääriä parempi kuin Jori Lehterä? Minä en kysy, kansa kysyy. Ja kiekko sinne Kidingsmiina maalille. Niko pelaa kiekko eteenpäin ja FIFA Nuupi, näkyvä pelaaja. Oho! Hei, hyvä Nuupi! Ränni! Hyvä! Oi, mikä avaus! Nyt ollaan menossa, Lindemana vetää. Vetää kuitenkin ylimaalinen Niko seuraa katsellaan. Ja tässä alivoimalla jopa SuS hallitsee tilannetta. Nyt pitäisi Kidingsbyn ehdottomasti lyödä painetta sinne SuSin pelaajiin samalla hakemaan Kidingsbyn vauhtia omalta alueeltaan. Nyt siinä on aika paljon epäselvyyttä, että kuka sen kiekon ottaa. Santeri pelaa kiekon eteenpäin. Oikean laidan kautta punnerretaan hyökkäysalueelle. Ja sieltä yritetään ikään kuin vähän puoliväkisinä tulla kiekon kanssa hyökkäysalueelle. Santtu saa kiekon itselleen ja kääntää kohti keskustaa. Leppilampi odottaa viivassa. Mikko Leppilampi, Santtu. Santtu kiertää maalina taakse. Ara odottaa siinä maalin edustalla. Ja nyt lähtee video viimein pakkopeli pyörimään. Linnomaa antaa niin sanotun verbaalisen paineen. Mailapaine on vain ja ainoastaan ikään kuin... Se on enemmän tuommoinen alimpi puolustaminen, mutta painetta tulee suullisesti ja se on tärkeintä. Vieläkään ei pääse Linnonmaa kiekkoon. Mettälä laukoon ja Salmelainen torjuu. Vaihtoja! Ehkä on aikakin vetää välillä happea, vaikka Linnonmaalla on kyllä yllättävän hyvin jalka liikkuu. Ja poikki! Kaikkeni annoi, mitä en saanut aikaiseksi. Mennetäänkö takaisin äskeinen kommenttiin, mutta ei. Hyvällä jalalla oli Linnonmaankin liikenteessä. Ja Salmelainen erittäin varmaa tekemistä, vai mitä mieltä? No mutta hei, tässä käytiin läpi äsken se, että hyvää tekemistä, mutta toisaalta ihan vähän alimpi puolustamista. Äsken tuossa ylivoimaa pyöritettiin Siilinjärven kanssa ja oli ihan hauska. Siinä oli maskis maali, sanoi Iljalle, näytti sormelle, että vedä tosta, kun siinä on rako, niin Ilja veti sit siitä maali. Se toimii, se on tää savolaisuus. Millä jalalla? Kyllä sillä on tossuu muille jakaa. Vois sanoa suutariks. Joo, jäädään me vaan tänne. Kaverit alkoi hamailee täällä. Antako sinne Buck Ahololle viimeiset vinkit, että miten selvitää maailman ympäri ilman rahaa? Ehdottomasti tällaiset niin kuin pienet tipsit voi olla äärimmäisen arvokkaita sit, kun ollaan niin kuin pienellä budjetilla liikenteessä. Niin ja siis kesken jääkiekkopelihän noita vinkkejä kannattaa nimenomaan jakaa. Parkkaali vetää. Hyvä on Niko torjunta. Itse asiassa nimenomaan jääkiekkopelin aikana niin kannattaa kaikki viimeisetkin vinkit kertoa. On ja tietysti jos haluaa vähän häiritä myöskin, niin sekin sopii oikein maalille! Saa nähdä löytääkö maalille, en tiedä. Hyvä Max! Hyvä blokki! Oot sä kunnos? Hyvä. Joo, päästään siksi. Salmelainen torju. Nyt täytyy antaa kyllä Lakolle ruoskaa, nimittäin olisi voinut tehdä liikkuvan maski, niin tulee siitä maskista pois. Tässä vielä Leppilampi show. No, hänelläkin on niin kuin jalkaa kyllä liikenteessä. Tuossa aikaisemmin kyseli jo Markkaselta, että miten tänä vuonna, jatketaanko siihen, mihin viime vuonna jäätiin. Ainakaan vielä ei ole semmoista näkynyt. Kavereilla oli pientä sellaista, sanotaan näin, että heillä oli ehkä saunalauteet lämpimämpöinä kuin muilla. Ja Leppilampihan on
tullut tunnetuksi siitä, että on kova lätkäjätkä ja kaiken näköisillä vuoroilla käy pelaamassa Pietarin kadun Oilers et cetera, joten kyllä aina kun jääkiekosta ja julkismatseista on kyse, niin Lettilä on mukaan. Pakko paitana perässä vaan! FIFA Nuupi pyörittelee ja nyt näyttää FIFA Nuupi kyllä sen verran uutuneelta, että pitäisikö sieltä pikkuhiljaa kenties poistua vaihtoona. Jokrates pelaa oikean laidan kautta ja... Hei! Ai ai ai, ottaa silt namin pois. Leppis. Hanssonin veljeksistä yksi on kadonnut ja hän on saapunut Litmanen selässä pelaamaan. Ja katsokaa Litmasta, herranjesta sentään, mutta sitten tulee kakkonen ja vielä kääntö tyhjä maali. Ei osu kiekkoon. Siinä oli paikka kaventaa. Voi olla, että siinä oli maila jalkojen välissä. Voi olla. Voi olla. Katso Litmasta, kun hän painelee siellä ympäri kenttä. Mä en oikein tiedä, että millä tuota kuvailisi tuota koukkuu. Se oli niinku takapäin haarojen välistä. Voiko tuota kutsua edes normaali koukkaamiseksi? Onko se vähän niinku kevyt ilmaisu jopa? No, se mennään kohta jopa keihästämisen puolelle. Vois sanoa, että tuleeko siitä 2 plus 2 vai mikä, mutta sen... Ja keihästäminen on 5 plus 20, että se on Litmasella peli ohi, jos sellainen tulee. Meikät vedettiin, niin mä ajattelin vaan, että oikein vaan vetää toinen kaveri. Totta kai. Kosto on paras keino. Et sä nyt anna tosta, vi***u. No showpeli, niin annetaan kamerille yves. Joo, mutta ehkä hyväkin näin, että Kidingsmi pääsee vähän tähän peliin mukaan vai mitä? Joo. Kato, siellä näkyy pieni koukku kulku sille. Elä viitin. Hei, kaveri, tää on puhuttamista tää juttu. Ei, aivan käsittämään. Kai aina jäähyt on puhuttavissa, ei se nyt ole siitäkin. Munakoukku on siitä. Joo, kyllä keihästämisestä menee. Sanotaanko, että tuo on jo sellainen keihästäminen, että siinä on Tero Pitkämäkikin ihmeessä. On kyllä upea tukka Litmasella tänään valittu. Aivan käsittämätöntä touhu. Ei voi käsittää. En mä tiedä. Tuomarilla jotakin vanhoja patoumia pari vuotta takapäin. En mä tiedä. Mä en halua puhua enempää. Mua hengästyttää. Viimeksi kun luin kansainvälisen jääkiekkoliiton virallisen sääntöopuksen IHF:ltä sen saapuessa, niin siellä ei ollut munakoukkua mainittuna, mutta aina oppii uutta. On, ja jos ei noita niinku liiga tai millään NR-kentillä näe, niin kyllä toi mun mielestä oli munakoukku. Se oli ihan puhdas. Se oli siis tuon puhtaampaa munakoukkua ei ole. On, ehdottomasti. Pääsiäinenkin on kuitenkin tulossa. On, ja kaiken näköistä, niin mä luulen, että Litmanen oli itse asiassa aikaansa edellä. Kyllä. Hän tässä ikään kuin myöskin muistutti, että pääsiäinen saapuu hetken kuluttua. Ropsu! On hyvä näköinen tämä ylivoima viisikko. Onko ei ole noppavitonen vai millä terminä tätä kutsutaan? No kyllä siinä vähän haetaan jopa puolittaista alakolmiota. Mettälä nyt se menee enemmänkin tuommoiseen salmiakkimuotoon. Mutta kyllä siinä ajatusta on. Kiekko pelataan FIFA Noobilta viivaana. Ja näin pakkopeli pyörimään. Henkistä. Mettälä odottaa, että koska tulee kiekkoa. Mettälä pelaa vielä kiekon syvään aralla. UK! Tyhjä maali odottaa! Loistava salmelaisena torjunta. Ja vielä kääriä maalin edustalta. Ja se on Jere Pöyhönen Vantaalta. Tuomari! Mitä ihmettä? Hei! Jos nyt jonkun olisi toivonut tavallaan Kidingsmi avausmaalin tekijä, niin kääriä. Hei, jengi on tullut katsomaan ja saa palkinnon. Sieltä henkilö. Ottakaa yhdenä vaan. Ihan törkeä! Oli hieno. Oli, se oli tahtomaali. Jere Pöyhöseltä, joka myöskin kääriänä tunnitaan. Ilmeisesti jonkunnäköistä jääkiekkotausta. On. Siis todella kova jääkiekkotausta. Ja Elite Prospects, joka on tämä sivusto, mihin kaikkien pelaajien data laitetaan, niin hän oli jossain vaiheessa etsityin pelaaja maailmassa. Kiitoksia Euroviisuihin. On tunnelma, on cheerleaderit, on kaikki. On, mutta uralla menee niin kauan hyvin, kun sä oot etsityin urheilija. Kyllä. Joo, sit kun sä oot etsityin jossain muussa jutussa, sit se ei enää kannata, mutta kärjän osalta niin ei usko, että kaikki pysyy ihan hyvin. Joo, ei toivottavasti mennä sinne Most Wanted-listolle muussa tapauksessa.
Tärkeä maali. Tykkään, että tavallaan tämä nyt antaa vähän niin kuin punavalkoisille sen tavallaan toivon kipinän siitä, että ei tämä nyt ollutkaan ihan ekasta erästä taputeltu. Ei missään nimessä. Ja kuten siellä aikaisemmin jo pakiakumppani totesi, niin näissä aiemmissakin otteluissa ollaan nähty 4-1 johtoja ja niistä sulamisia, mutta Kääriä tekee maalina. Siellä on Rukana pipolätkässä hiottu kuviot kuntoon. Oo, ja hymy on herkässä. Hymy on herkässä, ja mikä siinä kuule pääsee 9000 päästä yleisöön huudattaa, niin mikä siinä? Parkkali! Ja Parkkali yllättää nyt Nikon. Come on! Selfie, selfie, selfie! Selfie-tikku! Selfie-tikku tuuletus, Parkkali maalina tekijänä. Saadaanko jatkaa? Saadaanko jatkaa? Aina kannattaa laukoa. Jake läheistä, ranteet lukkoon, kiekko etutolpista sisään ja Niko sanoo, että hups heijaa. On muuten just oikea oppinen tavallaan laukaus tuohon patjan yli ja kilven alapuolelle, ja kyllähän nyt Jaakko omalla lätkä näytti kyllä siltä, että ei edes yrittänyt. Vai oliko niinku jopa niinku sellainen, miksi sitä kutsutaan, kun ei katot? Kääntöllä, mikä se on? No look. No look. Näin. No look. Joo, mä ajattelin, että onko lätkä samat tervit kuin jalkapallossa. Kyllä se on. Kela jos suomen kielelle alettaisiin kääntää, niin ei katso syöttä. Sitä mä sanoin, vähän niin kuin, että olisi ei katso. Ei katso laukaus. Joo. Joo. Joo, tyylikäs. Joo, se on suomennettu nyt. Oo, mutta yhtä hyvällä englannin kielellä käännetty kuin mitä Parkkali itse. Hän on erittäin kova englannin kielen taitaja. Come on, Jaakko! Mutta taisi jäbälläkin aueta nyt niin sanotusti maalihanat, ja hän on tullut tänne tekemään maalia. No hei, Parkkali on aina nälkäisellä päällä. Kyllähän se nyt on Jakesta nähty vuosien saatossa, että sellainen ikuinen nälkä siellä on. Ja tietysti hänen kanssa on nähnyt, kun mies pelaa NRiä esimerkiksi. Mä en muista, milloin mä oon ollut viimeksi johdossa. Niin mä oon oikein missään pelissä. Niin, me ollaan oltu aina häviöllä. Mitä tää on? Niin, mitä meidän pitää tehdä? Niin. Jalkakynät esiin ja ilmaveivit ja kaikki. Jalkakynä vai? Ilmaveivi. Arvosta. Kyllä mä sulle 50 annan, jos vedät ilmaveivi. Oliko 50 ihan 50 vai puhuttiinko 50 kilosta peräti? No mä luulen, että tässä tapauksessa sillä ei ole oikein merkitystä. Että jos joku sen painaa, niin varmasti Roni on valmis laittaa 50 kiloa myöskin pöytään. Ei ole mikään ongelma. Se on aivan varma. Sexmane! Pelaa vielä siihen iljääpäin. Sexmane odottaa maalin edustalla. Aika rajua rockia nyt siellä maalin edustalla. Lähtikö siinä Helmi niin kuin ihan tyylikkäästi siis jäihin? Kyllä, Helmi pistettiin jäihin ja Helmi jäi vielä katselemaan tuomareita. Kyllä minun lopettaa. Mä ajattelin, että tämä jatkuu ikuisuuden. Sexmane on näköjään valinnut tänään ehdottomasti fyysisen linjana pelata jääkiekkoa, ja se on täysin oikein. Kiekko palataan maalina taakse. Markkanen kiertää. Veikka Markkanen pelaa vielä viereen, ja näin alkaa sussinen pyörittäminen maalin edustalle hakua. Hakekaa nyt Saku Koivulle ne kaamat, eihän tää toinen jengi pysy perässä. Niin, no tavallaan ei tosta kieltämistä, toi on ihan fakta omalla tasollaan kyllä. Kyllä, ikävä kyllä. Mutta haluaako Parkkali siis hävitä? Mä ajoin jonkun mimmi. Ei voi mitään. Sä ei ajo pämä. Joo. Hei tuomari, eiks tosta tuu mitään? Nuubi, rauhas ja s***naa! Oho! Kenen hanska? Siinä kiuos vähän liiankin kuumana FIFA-nuupilla, ja tietysti Sexmanelle hän ajoi yhden naispelaajista, ja mielenkiintoistahan on se, että naisten jääkiekossahan ei saa taklata, mutta nyt pelataan miesten jääkiekon säännöillä. Missä hanska? Se on tuolla! Mutta oli kyllä niinku jotenkin sympaattinen tilanne, että Sexmane taklasi siis Helmin ihan niinku siis hän näki, että hän taklasi. Kyllä. Ja totesi, että ei hemmet, eihän mä noin olisi voinut tehdä. Ja Helmin ilmehän oli aika priceless. Hän oli silleen, hetkinen, oliko toi Sexmane? No mutta kato, vanha kuuluisa sanonta, helpommin saa anteeksi kuin luvan. No näinhän se ilmeisesti tässäkin tapauksessa meni, ja tuliko sitä edes jäähyä lopuksi? No eihän siitä jäähyä tullut. Jatketaan 5-5 vastaana. Ja FIFA-nuupi kääntää siihen Saariselle. Saarinen laukoo. Jäitä pitkinä, Salmelainen torjuu.
Ja Chimpula pyörittää kiekona maalina taustaana. Ja kyllä siinä jopa pientä taklausta myöskin nyt. Sussinen pelaajat hakevat jälleen FIFA-nuupina paikka, mutta tämänkin onnistuu salmelainen torjumana. FIFA-nuupilla on nyt laukaisunappi ikään kuin hirttänyt kiinni. Taas hakuu sinne takatolpille. Ja se on tietysti ihan positiivinen, että FIFA-nuupi yrittää nyt omaa joukkuetta auttaa. Saarinen laukoo jäitä pitkin. Joo, siinä on selkeästi niin kuin analogi on nyt syvällä ja pohjassa. Anna! Se on niin kuin aikanaan, kun palattiin vielä ensimmäisellä pleikkarilla, niin jäi joskus napit jumi. Ah, onko se minä sitten? Tämä on mönkeä. On mutta yllättävän selkeä tämä on niin kuin ollut. Ei ollut, mitään, ei ollut liikaa pelaajia jäädä tai mitään tällaista, että tavallaan coachit on pitänyt tämän homman aika hyvin pakassa. Kyllä, ja se on tietysti positiivista, että täällä on energiaa katsomossa ja jäällä. Oh. Anna vielä yksi. Tälleen ei jääkiekko tietää, niin osaatko kertoa, mitä siinä tapahtui? Siinä tapahtui ihan klassinen juttu. Hajusuolaa saadaan ikään kuin aistit auki. Tämä on ihan normaalia, että noita hajusuolia käytetään. Monestihan vedetään suoraan purkista, mutta tällä kertaa pussista. Eli ei se vakavampaa. Oi, mikä paikka! Salmelainen torjuu kaksikin kertaa. Ensimmäinen taitaa jopa osua sivurautaan ja nyt olisi Sussilla paikka. Kaadella yhtä vastaan, Ahola kääntää keskustaan. Jatkaa liikkeensä maalin eteen ja... Rauha, Roni! Se on varmaan tässä vaiheessa ihan fiksu ratkaisu. On ollut kuitenkin tavallaan pinkit aika pyörityksessä tässä viime aikoina. On, Netta. Pelaa keskustaan ja niin kuin näkyy, niin näin melkoista huitomista se on siinä. Kiinni vaan! Rapsu jalkaa! Nyt on sitten on Rapsu. Illana nopeimmat jalat. Rapsu yrittää lätyttää keskustaan. Ajatus oli ihan hyvä, mutta Tolosella asti kiekko ei koskaan mene. Puolestaan Kidingsmillä paikka lähtee 2-1. Hyvin pelaa loppuun asti tällä kertaa Lindeman. Arttu Lindeman suojaa yksi läpi. Lindeman ujuttaa puikoista. Hyvä torjunta Nikolta. Lindeman on peli päällä. On, ehdottomasti. Ja täytyy sanoa noista Rapsun nopeimmista jalasta, että sehän ei mitenkään ilityty jääkiekkoon, vaan nimenomaan tuonne niin jatkoille ja tanssilattialle. Mutta siellä ei kaverilla käy jalat. Ja Salmelainen hoitaa. Siis Salmelainen on kyllä jääkeis. Salmelainen on kyllä ihan älytiäkeis. No, tää kyllä mä näin näin johto, kun toi Salmelainen on ottanut joku 50 torjuntaa tähän vaan. Leppilampi takajätöllä. Siihen pääsee Tolonen väliin. Ja nyt onhan siirretty paitsio, joten... Tämän takia sinne ei Kidingsmi-pelaaja tai päälle mene. Se näytti tietysti erikoista, kun kaikki pysähtyy. Linoma. Mettälä. Porkkali painaa! Parkkali ryöstää kiekona. Parkkali takatolpille. Linoma. Linoma vielä viivana kautta. Hyvä levitys Sim Liivikiltä. Ege Zulu pelaa kiekkoa syvänä. Pienestä kulmasta laukaus. Kerran on tällaisesta kulmasta jo Sus onnistunut maalineen tekemään no, Parkkali. Me varmaan otetaan viimeinen vaihto. YV vielä, vai ei AV. Sori Viivi, se oli vaihto. Jake veti Viivi. Just. Totta kai tää ei hidastu, Jake veti Viivi, ihan kyllä. Vetikö? Joo, vahingossa. Voi apua. Ei tule vielä. Eikö toi oli toi? Toi oli toi edellinen tilanne. Tai me syötti tuon tolpan kautta maali eteen. Hei! Vahinko! No nyt ne säännöt selviää. Sexmane on lahjonnut tuomari, koska hän ei saanut samanlaista tilanteesta jäähyä, mutta Parkkali saa tässä vielä uudestaan. Tyylikäs kyllä. Tyylikäs avojää pommi. Puhtaasti selkeä. Käänskö Viivi selän? Onko sillä väliä tässä vaiheessa, mutta... Hei, älä tuo nyt taklaajan vastuuta tähän keskusteluun. Mitä? Roni selkeästi vähän tyytyväisenä tuosta äskeisestä, mutta... Aro! Jälleen kerran Salmelainen. Torju Aro hakee siinä jopa ilmaveiviä. Kaikki ok. Ottaa sen kaiken kiinni.
Salmelainen on kyllä ihan täydellisessä kaadmodessa ja palataan tuohon viivitilanteeseen vielä sen, että jos joku väittää, että siinä oli jotain muuta kuin törkeä taklaus selästä, niin on sekaisin kuin USA. On joo, enkä missään nimessä tarkoittanut siis sitä, että tietysti tässä niin kuin mennään ihan sääntöjen mukaan ja siinä toimittiin väärin ja nyt istutaan boksissa, ei siinä muu auta. Salmelainen on ollut vakuuttava, tykkää, näkyy vuoden treenaaminen. No hei, Salmelainen on ollut kyllä nyt sellaisessa tikissä, että olisiko jopa tuolla liigajoukkueidenä tai mestisjoukkueidenä johtoa paikalla, jotka voisi ikään kuin nyt headhuntata? Onko scoutit paikalla? No sepä, mutta kaveri on ollut kuitenkin aika pitkään työttömänä ja ilmeisesti viittyy ihan hyvin, niin voi olla, että jos sopimus tulee pöydälle, niin pitää olla aika monta nollaa. Ai ai ai. Kerrankin laji, missä ollaan molemmat huonoja. Missä se on? Ei riitä, Saarinen! Ota tuo potta pois! Oi oi, millä veiveillä Ilja haastaa, mutta ei pääse ohi. Hei! Saarinen! No nyt, anna tuomari filmaus! Jäällä ainakin niinku suu käy, jalatkin käy joillain pelaajia, mutta suu käy. Ensimmäinen erä aivan lopussa, Zeusin paikka ja kavennus 4-2. Vihreätä valoa, tai tällä kertaa punaista, kun maalilamppu syttyy. Ei mitään. Oli hieno maali ja hienosti seurasi niin loppuun asti ton tilanteen tuolta päädyn kautta. Tulee mieleen itse asiassa Granlundin joku syöttö, jossa on jääkeä kuin MM-kisessä. Kolme sekkaa, ollaan vielä kentällä. Oliko sovittu se? Silloin Pesosen aikoihin. Voiko sanoa Pesosen aikoihin? Eihän Pesonen ole varmaan pitkään aikaa pelannut. Ei, Pesonen on nykyisin muun muassa MTV-urheilussa asiantuntijana. Tekee liigalähetyksiä, tekee NHL-lähetyksiä, on tehnyt Sveitsin liigan lähetyksiä. Ja Janne Pesonen on aikanaan dominoinut myöskin kotoisten jääkiekon SM-liigaa, kun puolestaan tässä Mr. Zeus dominoi kyseistä hetkeä. Ja mies, joka on mintissä, on myöskin maalintekovireessä. 3 sekuntia jää pelikellon aikaa ja aivan ottelun avauserän loppuhetkillä pääsee Kingsmi kahden maalin päähän ja Pinia pääsee aloittamaan Leppilampea vastaan. Avauserä on paketissa ja Sus johtaa avauserän jälkeen 4-2. Hyvä Pinia! Henkinen yliote! Hyvä Salmelainen, just noin vedät. Me ollaan joholla. Digita, me ollaan joholla. Tiedätkö, kuinka monta kertaa me ollaan oltu tää sille, että me ollaan oltu häviöllä? Mä muistan. No niin, hyvä, että joku muistaa. Mä nimittäin muistan. Tää on hieno olla puolivälissä voitolla. Niin. Sit lepo. Mä olen tyytyväinen, mitä mä näen. Tuo eka herra, tulti ihan kovaa siihen alkuun. Tota jatketaan. Hei, hyvää tekemistä. Aplodit itselle, hei. Jäli AV-sekoilu menee meidän pinkkiin, ei tuu enää toistu. Hyvät vaihdot, hyvä tempo. Sääliks tää vastustajaa? Come on! Pitkä peli eessä. Suolaa kroppaa. Ja mä saan jo syöttöpisteen, niin tää on multa haidettu jo tää päivä. Ei, tässä on vielä 2 erää jäljellä. Tässä on 2 erää jäljellä, niilläkin on peskaa, ettei oo vielä mitään. Tää on kyllä hyvä, ollaan aikaa kertaa joholla, 2 maalilla. Ja ollaan siellä. Tää ei voi päättyä näin. Viime vuonna niin tässä kopissa oli vähän eri tunnelma. Oli vähän semmonen ja sit piti vähän tsemppaa. Nythän jengi juo vaan täällä urheilujuomia ja syö sipsiä. Mane otti just jalluu tosta. Okei, no ehkä se alkaa nyt sit pelaa. Sit mä kävin ajaa sen Nellan, jolla on ihan panee täällä. Mä ajoin sen ihan huolella, mä en siis tajunnut, että se oli se Nella. Sit mä katsoin tälleen vasemmalla, ei toi on se Nella. Mä en kato mun IG-viestejä silleen. Mitä? Tällä sassuja no, just tuli banaanikääs. Näet jonkun tyhjän lonkero, lähden zoomaan. Yksi syöttöpiste, mutta yksi on omissa kanssa, kun olin kentällä. Sieltä tullaan aika nopeasti ripareihin perään. Mut johto, me johetaan. Vamos. Muutenkin mä teen maali. Mulla jää vähän semmonen, 2 vuotta tullut
tänne, raahannut nämä kassit tähän huoneeseen ja sitten tullut 0+0. Sitten pitää miettiä, riittääkö taso. Mut yksi, ees yksi pitää saada. Yksi riittää. Tai hyvä syöttökin riittää. No ei riitä. Ei riitä! Mites kun sä oot nyt painia harrastanut, niin onks tänään myllyt vielä? Se on vähän tiiäks silleen, että sit kun sä harrastat jotain, vaikka painia, niin sä et oikein halua sit niinku amatöörien kaa. Eli tulee eka ottaa matsia sun takin kaa ja sen jälkeen voittaja vastaan. Tyy suun! Mäkin haluan yhden, siis haluan jää. Me niin aikaa sovittiin, että jos me ollaan samaan aikaan kentällä, niin pistää kun ne yrittämät. Joo, koska käynyt viimeksi peseyttää tää sun tukka? Jotenkin tahma. En minä tiedä, mä otin sen ylähyllyltä. Mä tuu kuvaan ennen kuin tukka on mintissä. Eikö se maali? Kerran vuoteen maali. Vahinko? Vahinko maali? Semmonen ihan. Mä oon esikuva. Aamu nyt radios kaikessa. Mä olin pikkupaa, kun mä rupesin kuuntelemaan jaa. Ja tässä painaa samois väreissä pyyrein. Oot sä aamulypsyä kuunnellut? En oikein. Mun mielestä Energy on parempi. Jere, teikö sä maalin siihen? Se oli vahinko. Se oli taistelu vaan. Se oli hieno. Ja äijä lähti tuonne lätkäpelaan. Ajataja tuli. Äijä oli kuin Kanada U20. Eksti, pakko nautti. Onks kiva? Ihan kiva. Onpa loppu. En mä käyny pitkiin. Tai nyt mä oon pari kertaa jäin. Oi, tää on pitkä peli, kun tää on kuitenkin näin, tiiätsä. No, mut kyllä tää tästä. Ei oo mitään keikkaa nyt. Ei, nyt pikku breikkiä. No sitä tää on hyvä. Sun pitää tulla jo. Joo, mä tuun kattoo, Let's go! Kärjä hoitaa ei keikkamyyntiä, vaan lipunmyyntiä myöskin kesken pelin. Siinä on ainakin yksi pääsylippu myyty seuraavalle keikalle. On, ja mitä Jaakko tuntee, niin eihän yksin liiku. Et siinä on yksi seurue, yksi aiti on myyty jo. Yksi entourage tulee. Tuleeko peräti koko Sussin joukkue? Minä en kysy, kansa kysyy. Parkkali kiekon kanssa hyökkää se alueelle. Parkkali kääntää vielä painottavalle puolelle, tavoittelee Linnanomaalta. Sari Aalto luistelee onnensa ohi ja Linnanomaa näyttää pakina suuntaan, että ei muuta kuin rauhas. Oho! Herranjestas, jalka kikka. Tässä voisi kysyä, että kenet kynäsit? On, ei se ei silloin väliä kynäksi joku kohan tyylikäs. Joo, se on totta. Se on totta ja kultainen kypärä päässä, niin se tarkoittaa sitä, että on pakko tehdä vähän erikoisia juttuja. Linnanomaa tulee karkaus kynillä. Kiekko pysyy edelleen Sussin hallussa, kunnes sitten Sari Aalto menettää sen. Ja Kidingsmi vasta iskuun 3-2 vastaan aralla. Hyvä Roni, hyvä maila, hyvä maila. Hyvä maila puolustaminen kuitenkin Roni Pakilta. Leppilampi. Tuo kyllä vaikka Roni jäisi tilanteessa poissa, niin silloin tuo ulottuvuus on aivan käsittämätön. Niin kyllä se maila vaan kantaa ja pitkälle. Hyvä Max! No. Heitä päätyy ja vaiha! Pakit! Roni Bakkon on köyhämiehen Marko Anttila vai onko Marko Anttila sittenkin köyhämiehen Roni Bak? Niin, kumminpäin se nyt haluaisi laittaa, mutta toisella on jonkunnäköisiä tärkeitä maaleja ja jollain on vaan tärkeitä tapahtumia. Niin, mutta aika lähellä kuitenkin. Toinen on stretsi ja toinen on strutsi. No siinä mielessä ollaan niinku lähempänä kuin uskaisin koittaakaan. Mä en oikein tiedä. Nyt alkoi jännittää, että kenen kanssa mä teen esimerkiksi päivittäin töitä. Kyllä. Ehkä hän on Marko Anttila piiloasussa, ken tietää. Leppilampi haastaa kauniita kynät. Edelleen Salmelainen jatkaa vakuuttavia otteitaan. FIFA Nuupi pelaa viivaana, Saarisenä kutiin. Salmelainen torjuu, kyllä on ollut tähän mennessä. Sussina maalivahti Salmelainen ja kenties oman joukkueensa MVP tähän mennessä. On ja toivotaan, että toi ensimmäinen erätauko on tehnyt FIFA Nuupin päällekin vähän viilennystä. Älä tuu lirkuttelee tänne! Joo, ollaan näitä matseja vedetty aika monta ja ekaa kertaa ollaan johdolla tässä kohtaa. Niin meillä on jengi ihan sekaisin, että mitä me tässä vaiheessa oikein pitää tehdä. Mutta mennään vaan kentälle ja koitetaan tehdä lisää, eikä varmaan se niin menee. Mut hei, mitäs me saatais toi yleisö vielä sekaisin? Jos uudetaan strutsi, tunnettiko perässä? Okei, kiekko on jo pelissä, mennään peliin. Ei haittaa, voit se silti. Okei, uutakaa mukana! Strutsit! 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 Hei! Onko rankkari? Ja Litmanen vetämään, jos on. Onko rankkari? Hei! Onko kuudes?
Hei, se on rankkari! Rankkari, hei, tuomari! Ei siltikään, ei siltikään, vaikka lopetti pelaamisen! Mitä yvet? Come on, Ilja! Mikä oli yvet? Miten tää ei oo rankkari? Miten tää ei oo rankkari? Tää on pakko olla rankkari. Käsittämätöntä touhua. Tää tuomaroitaja ihan aivan niinku hävettää. Huhu. Ja samat jätkät tuomarina joka vuodesta toiseen. Ei Litmanen ottaa lämpöä. Ja Saarinen hakee sukellusta. On ja kertoo itsekin näköjään, että sun piti mennä vaihtoon. Tää on aika YB1. Eikö mikä se on? Toisaalta hän on sen verran viettänyt aikaa nyt siinä kourussa, missä mennään 100 kilometriä tunnissa. Et siinä voi välillä vähän niinku aivot ikään kuin vääntyä väärään asento. On, ja yrittikö hän näyttää jopa niinku, että viekää mut takas kelkkamäkeen? Kyllä! Kyllähän olympiaurheilijan pitää treenata. Joo, ota lisää jäähyä! Lisää, tuleeko lisää jäähyä? Ei ainakaan vielä tule. Kidingsmi pääsee riistoon, on purkukiekko varmuudella aina sinne sussin päätyyn. Salmelainen pysäyttää pelin omana maalina taakse. Ja Back hakemaan kiekko omana maalina takaa. Kultainen kypärä päässä. Ja tietysti myöskin kypärässä on kamera. Se on muuten sellainen asia, että jos mentäisiin... Oho, nyt on kyllä väärän vaihdon näköistä touhua. 5-4. Ylivoima vaihtuu ja katso Leppilammen tuuletusta. En kerennyt. Nyt oli Ei ollut jäähy. Moro. Täällä on pylsää yhdistää yksin. Joo. Tulla samaa. Kultakypärät ei tehopisteissä, vaan jäähyminuuteissa. Voitan vaan lyödä täysin. Tänne mahtuu vielä lisää. Vaikea ottaa nyt aloituksia. Tanssikenkiä jalkaan. Leppi Lampis vastaana Parkkali. Tämän hoitaa tällä kertaa Kidingsmi itselleen. Leppilampi lätyttää viivaana, rauhallinen lätty. Ara harhauttelee, Ara tulee karkauskynällä, tulee loppuun asti. Mettälä hakee aika vaikea syöttöä Leppilammille ja siellä on Ronilla tehty. On, ei siellä jäähypenkille ole mitään istumaa tultu, että siinä pystytään samalla niinku tavallaan käyttämään hyötyajaksi tämä, mitä siellä niinku fanien läheisyydessä pystytään viettämään. Voi kertoa, että halukkaita löytyy. Joo, siinä on aika... Riittääkö 2 minuutin jää? Niin, tässähän on se ongelma, että tossahan saattaa ikään kuin unohtua tuonne ja oma joukkue kohta pelaa alivoimaa ja pelaa sen jälkeen koko loppuerä alivoimaa. Kaikki vaan huutaa, että Roni tuu tänne ja Roni luulee, että häntä pyydetään selfie. Onko tässä niinku Kidingsmi jopa tämmönen pieni salasuunnitelma tällä hetkellä niinku liikenteessä? Koska jos on kaveri kohta toisen puolen jäätä, niin... Siis mä väitän, että noilla kaikilla on jonkinasteinen Kidingsmi-fanituote tuolla jossain painan alla tai taskussa. No ihan vähintäänkin näin. Leppilampihan on, ei ole hirveästi joutunut tässä pelissä vielä pelaamaan Veikkamarkasta vastaan. Mitä mä kyllä kieltämät pikkasen odottaisin? Leppilampi kiertää koko kentän. Luistele maalin eteen ja unohtaa laukoa. Takaa jättää. Tämä laukaus menee jäitä pitkin ja siihen pääsee susväliin Parkkali. Parkkali käynnistää vastaiskunnaa. Pelaa keskustaan FIFA Noobi kiekossa. FIFA Noobi harhauttaa. 2 pelaajaa edessä. Tämä haiskahti vähän paitsilta. Sitä se ei kuitenkaan ole. 4:40 pelattuna otteluna toista erää. Ja Roni Back on kohta vapaa mies. Hän saa näköjään kuvat otettua ja aika hyvässä rytmissä vielä menee. Ja tarkoita siis vapaa mies vaihtoa. Joo, muuten ei ole kyllä. Kotona on ihan kaikki hyvin edelleen. Haluan painottaa sitä. Joo, toi olisi ollut kiusallista, jos toi olisi jäänyt ja tuota kertomatta. Hyvä kuin paikka. Kyllä, hyvä, että ei lähtenyt tornari liikkumaan tästä. Saarinen. Tässä ei ole kyllä sykettänyt, vaikka sitä normaalisti hänen elämässään onkin. Joo, ja aika rauhalliset toista. Kulo Roni! Lyö pois! Rapsu! Ei pääse Rapsu mihinkään, nää Rapsu antaa
takajätöllä ja Suso vasta iskuun. Mönkkönen. Nema siin. Eikö se ole oikeus supali? Okei. Menikö nilkka? Ei, kun nauhalla. Herra jästys aika. Lopulta tämä Egesulun tiputusviivaana lipsahtaa keskialueelle asti. Mönkkönen. Ilja haastaa. Iljalla kaksi pelaajaa kimpussa. Ei onnistu. Mettälä purkaa. Nyt on Ara yksi läpi. Se on pakko tehdä. Ara ei onnistu vaan. Jälleen kerran. Salmelainen torjuu ja jatkaa uskomatonta torjuntakavalkaadiaan. On ollut kyllä erittäin vahva. Ja niin kuin Parkkalikin sanoi, että ei noilla niin kuin ohiteta Salmelaista. Ja tämä on fakta. Ei. Ara, vaikka teet oot tehnyt viimeisessä kahdessa pelissä aina avausmaalin, niin tänään ei ole vielä upon. Oh, ja se jää sinne housun kaulukseen. Aralla on ollut paikkoja, on ollut näkyvä. Hän ja FIFA Noobi molemmilla on ollut paikkoja kuin hammaslääkärissä, mutta kun ei mene, niin ei mene. On, ja Salmelainen on siitä hyvä, että sillä hän on tietysti XXXL-housut, kun kaverilla on niin isot reidet, niin ihme, että jäi tuonne pussiin toi, että on niistä myöskin hyötyä toi isot pussi. Piti sanoa housut, mutta menkää tällä kertaa. Niin, siis faktahan on se, että isompaan kassiin mahtuu isommat ostokset. Näin se vain menee, varsinkin niin jouluaikana. Kamu äijät, antaa vaan! Oomo, hei, jouluun on pitkä aika, tuo seuraava pyhä on kuitenkin pääsiäinen ja pidetään nyt se nyt tässä ensimmäisenä tulilinjalla niin sanotusti. Janne Suuki! Tukehun niihin! Siellä oli rannistolla jonkunnäköistä vaivaa, jos ihan oikein näin. En tiedä, oliko tämmöinen niin henkinen vaiva vai fyysinen vaiva, mutta vaiva kuitenkin. Vaiva kuin vaiva! Samalla lähtee laukaus. Senkin onnistuu. Salmelainen torjumaan. Hänen selkänsä taakse on onnistuttu kaksi maalia tekemään FIFA Noobilta. Fantastinen passi takatolpille, mutta Netta vetää kiekosta ohi. Oli hyvä syöttö, hyvä laukaus, mutta Salmelaisen jos haluaa ohittaa, niin kyllä täytyy töitä vähän kovempaa tehdä. Takajätöllä märkä Simo, Sim Liivikä, jolla tietysti jääkiekko on verissä. Niin kuin tiedetään, mies on Suomen mestari vuosimallia 2011. Mies, joka on nähnyt paljon kiekko maailmassa, totta kai IFK:ssa mestaruudena voitti, mutta myöhemmin urallaan kävi myöskin muun muassa KK:ssa pelaamassa. Ja siellä on vähän... Ota vaan, sun on! Vaihto keskenään tällä kertaa, siitä ei kuitenkaan väärää vaihtoa tajota. Rannisto tulee sieltä keskustasta lävitse, mutta tällä kertaa taitaa olla Litmanen, joka ajautuu paitsioasemaan. Onko se lait täytti niin hyvä, että se rannista luistelu, niin ei siinä kerkeä katsoa, missä se siniviiva menee. Ja vielä kerran Mettälä. Ja Netta on kyllä nyt löytänyt oman paikkansa. Hän on kytänyt tuolla takatolpilla ja odottanut, että jos tulisi ruokaa. Kerran on tullut, mutta tällä kertaa ihan lautaselle asti. No. Tuu tänne näin, sama vaihto. Miksi tää kehtaa sama vaihto tulla? En tiedä, haetaanko täällä jonkunnäköistä henkistä ylivoimaa hyvistä ystävistä, mutta no kyllä Litmasella riittää. Niitä riittää. Ystäviä ja myöskin riittää niinku huuteluun varaa. Onhan hän ollut ihan ilmiömäinen tänne. Ja Netasta on pakko sanoa, että toivottavasti nähdään Netalta maali tänään, koska se tulee olemaan eeppinen hänen tuuletuksensa, nimittäin joku tanssihan sieltä pakosti tulee. On, ja mitä tuossa ennen peli kuultiin, niin myöskin Sexmanillä on ilmeisesti jonkunlainen niin kuin, tuuletus jo takataskussa. Että täytyy toivoa, että myöskin Siljärveläinen painaa tänään byyriin, nähdään, että mitä siellä oikein on. Kysy vaan, siinä oli maskotilla 64 selässä, niin onko Mikael Granlund pukeutunut maskotiksi? No, jos Miklu tuolta paljastuu puvun alta, niin sitten on kyllä kova juttu. Pelle! Mä nostan itse, pysy tässä, mä nostan! Pysy siinä vaan, mä nostan itse! No mutta meillä on hallissa jo 95 maailmanmestari Saku Koivunen, 2011 maailmanmestari. Siihen samaan nippuun, niin se olisi aika luontava jatkumo. Ehdottomasti. Taitaa olla toki Mikael Granlundilla vähän kiireitä tuolla Kaliforniassa San Joseina paidassa.
Siellä on pelannut heikossa organisaatiossa hienona kaudena. Kingsby purkaa kiekonaan keskialueelle. 8 minuuttia pelattu jo otteluna toista erää, joten otteluna puolenvälinen krouvi. Se lähenee. 6 maalia on nähty ja nyt on ollut vähän odottava vaihe. Litmanen. Litmanen pyörittää peliä, tiputtaa, mutta tiputtaa keskialueen puolelle, joten Sussin on pakko hakea vauhtia keskialueelta. Paljon sulla on maksettu? Ja oikeesti nyt! Lopeta nyt, iso mies! Vahinko! Vahinko! Hei, älä viiti! Järkyttävä vahinko! No järkyttävä vahinko! En mä mahtanut tilanteelle mitään, kun ei kato pysy oikein hallinna. Oi. Ei, aivan käsittämätöntä touhua taas. Mitä mä taas täällä teen? Ei, aivan käsittämätöntä. Tää on vääryyttä. Tää on vääryyttä. Aivan käsittämätöntä touhua. Tässä vielä uudestaan Litmanen on huitaisen siinä kääriä mailana, oho, joka on jäässä. Ja... siitä pari minuuttia. Maistuu. Aivan, maistuu. Oho. Hetki joutui katsoa, että mistä se jäähy tuli. Mutta lopulta sitten se olikin se jälkimmäinen tilanne. Ei se, missä kääriä hukkaa mailla, vaan se jälkeen, missä Olli hukuttaa kääriä mailla. Se, jos se olisi tullut sitä ensimmäisestä, niin olisi ollut jo aika raju. Mutta tämä jälkimmäinen, niin... pelaaja. Se menee jo jääkiekkosäännöstön mukaisesti, vaikkakin Larvin on eri mieltä. Ainakin siinä se oli jotakin jäällä vaan, niin mä kotiin haravoisesti tätä. Leppi Lampi! Ja nyt on Mikko Leppilammelta. Se on ruoska! Ja samalla Rapsu antaa siellä Aralle rakkautta. On, ehdottomasti ei mitään muuta kuin pelkkää rakkautta. Se oli vähän niinku semmonen, tiedätkö, jenkkifudis, eikö koriksessa, tiedätkö, rinnat koskee toisiinsa, mutta Ara ei vaan ollut mukana. Ara ei ollut hereillä tähän Rapsun fyysiseen dominanssiin. Sitä muuten tapahtuu paljon. Ihan käsittämätöntä, tää on ihan fiksattu koko homma. No fiksattu, mitä ne oot jäähyllä koko ajan? No mä katsoin, että siinä oli jotakin siinä jäällä, niin mä alkoin haravoimaan. Ai kaveri oli niinku kevät hommissa vai syksy hommissa? Eikö keväällä haravoida pihaa? Tai syksyllä varsinkin. Silloin kun lehdet tipahtaa. Eikä sillä niin väliä. Niin, haravoida kuitenkin. Niin jos ei syksyllä haravoi, niin keväällä on sitten vähän enemmän hommaa. Joo, mä luulen, että Olli luuli heränneensä semmoisen savottaa, mikä ennen kesää sitten on työmaa, mutta se olikin kääriä mailla. Vielä kerralla Leppilammen ruoska, joka heilahtaa sinne takayläseen. Ja salmelainen on yllätetty. On upea kuti. On. Kuti. Ja noit on reenattu vissiin PM-jäällä ihan jonkun verran. On. Ja kun Leppilampi on kuitenkin näytellyt NHL-tähteä, niin nyt ei tarvitse näytellä. Nyt voi ihan olla se tähti. Ja se varmaan kaverille maistuu oikein kivasti. Hieno maali ja tärkeä maali kavennukseen. 4-3 taitaa olla nyt lopulta. Eihän mulle tuu miinusta tilastoihin, jos mä en oo niinku... jos mä oon boksissa, kun tulee maali. Niin. Joo, mutta se on pääasia. Se on pääasia. Litmaselle tietysti voidaan kertoa sen verran, että kun plus-miinus-sarakkeista puhutaan, niin ne ylivoimat ja alivoimat, niin ei välttämättä ihan tähän sisälly, mutta oppia ikä kaikki. FIFA Nuupi tulee tyhjä maali ja Zeus painaa tämän illan toisen maalin ja tämä on synkkä hetki Sussille. Oho, nyt tässä tulee niinku jännä peli. No niin, mennään. Mitä? Nyt me ei jatketa enää, Eteenpäin. Aletaan pelaamaan. Herhana. Aivan olla. Se on se 2 maalin johto kaikista pahin. Onko sittenkin Filanuub, eli pitääkö laittaa villa? Oo, mun nimi velvoittaa. Tää ei ollut pelkästään niinku editoijan viesti, vaan ilmeisesti... ilmeisesti ihan niinku terveiset sinne, että on hyvä ottaa tässä vaiheessa pikkusen happea. Tää laukaushan olisi mennyt siis 4 metriä vähintään ohi. Joo, kyllä todennäköisesti kiekko olisi löytynyt aika läheltä Ruissaloa, jos se kiekko olisi loppujen lopuksi tuosta ohi mennyt. Mutta Zeus iskee tämän illana toisen maalinsa. Mistä Zeus on iskussa? Rantanen! Rantanen! No niin, kaikki kasaa! Tämä pitää vaan
yhtä hyvältä, mä oon nähnyt telkkarissa, kun tulee tälle kaksi maalia mitä aamupalaksi syöty? Mä sen suklaamuroja. Suklaamuroja? Pannukakku. Pannukakku. Nyt varmaan illuusiot murtuu, mutta tätähän se todennäköisesti on ihan jokaisella vaihtopenkillä aikalisän aikana. Piirretään jotain flappitaululle, jotta se näyttää hyvältä. Ehdottomasti siis täysin samaa mieltä. No niin, edittiin terveiset, mä teen nyt maali. Siis sillähän se menee, että sä piirrät siihen tauluun tänne. Se mun lapsi aikoinaan hävitti sen Lego-paketin ja sit mä lähdin tota kautta kiertämään, ei onnistunut. Piirtää ruksi toista kautta, sit löytyi se sieltä sängyn alta, missä se aina muutenkin on. Ei sitä se kummempaa. Niin, koska jos mietitään aikalisän merkitystä, niin sillähän on tarkoitus herättää joukkue. Ja se toimi. Tui tyhmät jäähyt pois! Ei tyhmiä jäähyi! On muuten fiksuja kavereita tänään jäällä ja aitiossa. Nämä ohjeet, mennään maalille, kun haluaa maaleja eikä tyhmiä jäähyjä. Mitä mieltä? Mä oon ihan samaa mieltä. Joo, ei siinä niinku, ei se jääkiekko se kummempi. No ei, jääkiekko on yksinkertaisten miesten ja yksinkertaisten naisten yksinkertainen peli. Oo. Niin, se on juuri näin. Oo, ja yksinkertaista nyt sit se on se, että peli on 4-4, niin molemmilla on 4 maalia. Ihan nyt vaan, jos on joku katsoja ollut jonkun aikaa poissa, niin tietää mikä tilanne. Kyllä, ja 4 plus 4 on 8. On. Paljon se 4 kertaa 4? 16. Mettälä, pistä kiekko reppuun, ei pistä. Oi voi. Jos oltaisiin oltu viheriöllä, niin... Nyt Siljärvi! Yläpeltti olisi... Tuutu jo Siljärvi! Ilja vetää ja vetää tavana pelinä 5-4 ja Siljärvi iskee! Siljärvi! Siljärvi! Se on Siljärvi! Torilla nähdään! Missä Siljärvi? Se on tänään Turussa! Siilinjärvi on tänään Turussa. Strutsi. No hyvä biisi muuna. Strutsi. Sun mutsis haluis olla strutsi. Tiesit, että se menee noin? Joo. Se oli kiusallista, kun näki niitä äiteisiä katsomassa. Ne eikö itsekään tiennyt, että onko se olla strutseja vai mikä on tilanne, mutta näin se menee. Justa lauka. Hei, koititko nostaa? Koit joo. Hei, ei, mutta se on epäonnistunut längi, se on kiva tehdä. Ilja on painanut tänään yläkulmaan ja on painanut myöskin alakulmaan 2 maalia. Kovassa tikissä on. Näköjään siinä on siilijärveläistä rakkautta osoitetaan vaihtopenkille ja tuolta se näyttää. Paljon te maksanut noille tuomareille? Tää on ihan käsittämätön homma. Ei vihellä mitään. Miten niin ei vihellä mitään? Meikö harjaa täällä? Mä teen hyvää hyvyyttä täällä töitä ja mä saan jäähyä siis. Ota sen nyt kun annettiin. Kyllä on syötyt kanssa jotta. Oliko niinku huuto syötty? No siis vähintäänkin Kim Hirsovitsilta on otettu jonkinasteista oppia tässä. Koska hänhän tietää, että miten huutosyöttejä otetaan. Mutta nykyään se ei ole jääkiekossa enää mahdollista. Lilja kun Ilja vetää. Voisi olla myöskin Lilja. Ihanaa miten päin sen haluaa sanoa ja se menee etutolpalta sisään. Selkeästi hän tuossa seks meinaanto syötön. Joo joo ihan selkeästi. Se oli ihan selkeä. Selkeä passi lavasta lapaan teipistä teippiin. Ihan suoraan oppikirjasta jääkiekona. Ohjekirjasta oli tämä syöttö. Lapsu nuupi heti. Nuupi. Siellä selkeästi niinku miesmerkkausta on jo niinku havaittavissa ja ei mikään ihme, ihan hyvällä jalalla tulee. Nuupi on ollut. Kuten monta kertaa todettu hyvässä tikissä, nyt on Nuupin paikka eikä mene vieläkään. Ei maistu. Salmelainen on ottanut tämän FIFA-nuupin, vai oliko FILA-nuupi jopa tuottajan mielestä.
Hän on laittanut rintataskuun. Rapsu. No, jos ei ala pikkuhiljaa uppumaan, niin ei mikään ihme, että lukee niin filanuupi. Kyllä se pitää alkaa pikkuhiljaa tekemään tulosta. Se on ihan totta. Netta. Ja pitkä päätyy näin ja pitkä kiekko siitä tulee myöskin näin sanana varsinaisessa merkityksessä, kun nämä 8.45 otteluna toista erää jää jäljelle. Näit sä mut? Mä olin tässä näin. Mä näin. Joo, mä olin valmiin. Oliko niinku toisena veskarina Mönkkönen siellä? Pitäis melkein videolta tarkistaa, että olikohan nyt vähän värikynä? Oo, no savolaisesta on kysymys, niin siellä on värikynä aina. Se oli sille, olitko maalinen, mutta no suottaa olla olemattakin. Juurikin näin. Suottaa ollut, että ei ollut ollenkaan. Ja suottaa olla, että en ole huomenakaan. Ei se niin justi saa. Kuopion torilta saa muuten hyvää ruokaa. Voin kertoa, jos et ole Kuopion torilla käynyt, niin kannattaa käydä, varsinkin kesällä. Syksyisin kahdesti. FIFA Nuupi tuo kiekonen hyökkäysalueelle. FIFA Nuupi peippailee nyt ja menee kyllä yksilö. Urheiluksi hänen osaltaan pelaaminen Leppilampi. Leppilampi. Sus johtaa. 5-4 ihan selvästi nyt kiekonhallinnan kautta yrittää Kidingsmi hakea seuraavaa paikkaa. Netta on jälleen kerran parkkeerannut sinne takatolpille. Hyvä Rapsu, hyvä paine! Hyvä Rapsu, se pelkää sua! Tuomari, katsokaa tätä kultakypärää! On törkeä! Erittäin hyvää löylyä isketään. Verbaalisesti kentänä pintaan Leppilampi kiertää ja kaartaa tarjoille ja sieltä tulee tasoitusmaali ja se on Nino, joka iskee tasoituksena 5-5. Ei mitään. Hieno esityö mun mielestä Leppilammelta sieltä maalin takaa ja ei siinä vaikea työ Nino ollut. Joo, kyllä siinä Westendin oma Connor McDavid näyttää, että miten sitä kenttää kierretään ympäri. Äijä tekee hattutempu. Sä teet hattutempu nyt. Siitä ei ole vielä kukaan tehnyt muuten kappaletta, että häviällä yöhön. Siinä olisi ideaa. Kuulemma se voitolla yöhön on aika menestynyt. Kiddings tekee tänään sen biisin. Joo, ihan varma. Ei taida Litmanen olla kuullut tappialla tappibiisiä vai eikö se kuitenkin samalla tavallaan niin kuin sanomalla on liikenteessä? Niin, no, onko tappiinen sitten? Mihin tappii? No ei keskitytä siihen sen enempää. Ammattilaisilla saattaa venähtää sinne aamu 9 tai jopa seuraavan päivän puolelle. On. Ja ei tiedä, vaikka tapista on kysymys, että puhutaanko edes kelloajoista. No sekin on totta. Mutta 1+0, hei Nino. Tuli hakea se, mitä hän niin kuin lupasi ja halusikin. Oho, iskikö silmä sulle? Oi, Nino. Nino on muuttanut just Helsinkiin. Mähän kysyin kaveria yksi kerta ulos, sanoi, että on aika kiireitä ollut viime. Aika tarpeettomaan pitkä maalilaulu mun mielestä. Todella myrkyllistä. Mutta kyllä mä uskon, että Nino lämpee joku päivä ajatuksia. Hänhän on paljon kuntosalilla käynyt, niin jos mä otan nyt vaikka siitä kiinni, että käydäänkö vaikka yhdessä salilla. Siitä on hyvä lähteä liikkeelle. Lakko! On kuulemma Kinismiin kalleen pelaaja. Kiistatta. Yleensä kun missä tahansa lukee, että lakko, niin se tulee jollekin kalliiksi. Jaakko viimaa! Pak! Pak levittää painottamalle puolelle Lindemann! Herranjestas, mikä lämäri lähtee! Toi oli se elämän veto! Hyi! Sori! Mun mielestä mä sanoin silleen, ettei saa lämää. No mäkin aloitan lämää sitten. Ei, mutta kyllä jos sä lämäät, niin sen pitää olla sit myöskin mun mielestä tollanen. Jengi on ihan hiilen tuolla toisessa päädyssä, me lämättiin. Onko herrasmies sopimusta nyt rikottu? Onko sovittu, että ei kato Linnanmaali siellä takatolpilla aivan vapaana, mutta Arttu Lindemann toteaa, että heikommille ei syötetä ja armotona piiska. On hyvän näköinen. Niko katsoo ensin sinne omien suuntaan ja sen jälkeen katsoo Lindemannin suuntaan, että tästä ei ollut aamupalverissa puhetta. Ai. Come on! Ihan sairas. Hieno levitys. Joo, oli ihan siniviivaa pitkin. Ihan älytössä levitys. Joo. Nimenomaan. Ja Roni, jako! Mikä jako!
Pääkseni antoi hemosti, että sä pääs vikun. Pelannut mikä se tiikerit vai mikä ikinä olikaan? Indians. Indians. Ei se niin justiinsa, onko se Indians vai tiikerit, kun reikäpalloista on kyse. Hei, hetkonen. Nyt on kyllä Siltalalle aika lähellä cancel. Ja se on nimenomaan selostuskopin cancel. Ai, onko reikäpallotermi vai mikä oli ongelma? Kyllä tässä nyt oli koko sanoma, oli pelkkää cancel. Alright, otetaan se alusta. Eli oli hyvää pohdintaa, kun se oli kuitenkin ammattiurheilusta ja nimenomaan salibändistä. Siitä! Mitä löytyy? Vihreät valoa! Valoa päin! Mettälä! Sä oot hyvän uran valinnut kyllä sen salibändin valmentamisen sijaan, että selostuskopissa, niin täytyy antaa kyllä, taputan sua nyt olkapäälle, että hyvää työtä. Erinomaista. Kidingsme ryntää hyökkäysalueelle, kuti lähtee. Hyvinä salmelainen torjuu kiekko kulmaan, käykö verkoissa, ei käy. Näin Sim Liivike kiekkoon ja Liivik menettää kiekkoon, on kuitenkin punaisen päällä. Mettälä yhdellä yhtä vastaan, Ege Zulu vastassa. Mettälä, Ege Zulu vetää siinä melkein salmelaisen päällä, vetää lopulta nilkkarallita. Markkasen heikko purku, FIFA Nuupi katkaisee. FIFA Nuupi etsii syöttösuuntaa, pyörittää, pelaa takatolpille. Veksi, mitä tekee? Pistää kiekon maaliin. Ja peli tasoitetaan Kidingsmeen toimesta ja maalin tekijänä on numero 99. Veksi. Mun mielestä hyvä syöttää ja katsoa, että missä on tilaa, missä on hyvä parempi maalintekopaikka kuin mulla ja syötetään sinne ja tällä kertaa se oli Veksillä. Ja... Yhtä pakki tontilla. No, kolme noita. Ei mitään. Pakit vaan. Joo. Liian tässä aikaa. Siitä vaan tietysti kiekko sisään ja homma tasoihin. Kyllähän se varmasti tuntuu hyvältä, kun saa täpötäydessä areenassa huudattaa yleisöä ja FIFA Noobilta fantastinen passi. Viisi aina kun mä kuulen. Kumpaan tahansa suuntaan luukusta, niin tää soi. Siellä Veikka ilmeisesti on pikkusen tyytymätön omaan suoritukseensa, kun se on ihan sama, meneekö ulos vai sisään, niin vastustaa tekemään. Mutta vielä kerran FIFA Noobinen passi ja siellä on käytännössä 3-0 oman maalin edustalla, joten ei tämä nyt ihan putkeen mennyt myöskään sussilta. Veksi! Ei kuivaa kautta! Ei oo Veksi, ei nää potee! Veksi! Ei nähdä otteluessa, Veksi ei maalaisi! Ei ilmeisesti ihan eka kertaa olla niinku maalia juhlistamassa Veksi osalta. Joo, kato. Veksi alkaa olemaan. Hän on elävä legenda. Nyt on aika isoja termejä jaossa kyllä. Kyllä, mutta elävä legenda ehdottomasti. Niin, kyllä. No ei tarvitse katsoa kuin seuraajamääriä, niin kyllähän nyt aika moni ihminen tietää, että kuka mies on. On ja kun sä tiedät myöskin, niin sehän on jo ihan hyvä toiminta se. Jaha, nyt leimattiin boomeriksi, eli jälleen kerran. Serre Siltala toinen cancel tähän lähetykseen. Onko keltainen kortti jo, vaikka ei kuitenkaan siitä lajista ole kysymys, missä sellaisia jää? Mä voin ottaa kahemminsa jäähyn, kyllä mä voin käydä kyllä. Tarjoilet vaan, niin mä otan kyllä pidän. Kädet lanteelle ja henkilökohtainen kymppi tulee tässä vaiheessa. Se on minimi tässä vaiheessa. Saarinen purkaa kiekona toiseen päätyyn ja se on pitkä kiekko 5-15 ja ottelun toista erää jäljelle. Cha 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 cha. Emiti huomista kun tartun Kuopista niin ma. Olisiko ollut nolo jos kääriä yhtäkkiä jos sanon näitä sanoja. Se on ollut aika paha. Mönkkönen se on liidaa. Jos tarvii, Mönkkönenhän on ollut JVG keikalla vetää märkäsimon riimeen, niin miksei kääriä? On tääkin jotenkin että toi kääriä, toi biisi tulee, niin jengi laulaa. Tää on kansanjuhla. Tää on. Mieti mikä biisi. Jep, kaikki osaa. Mä teen samanlaisen. Milloin? Sun ja Ollinko. Aika kova lupaus. Olli Veikka feat Jaakko Parkkali. Kyllä, ja 100 miljoonaa striimiä. Ei oo temppu eikä mikään. Ei se oo, se ei oo mikään homma. Ja muutama Euroopan keikkaa loppuun myyty. Lopeta sukeltamasta! Ei jake hoitaa tää alivoima oikeesti. Nyt ei oo varaa enää ottaa yhtä omaa päähän. Ilmeisesti jengillä on mennyt perille toi Saarisen uusi harrastus. Kyllä. Kun sukeltamisesta puhutaan. Eikö siinä mennä niinku, siinä mennään kyllä jalat edellä. Siinä ei pää edellä mennä siinä keikkailussa. No ei, mutta voi... se on ihan totta tässä vielä. Ai, Rapsulle ei pää kestänyt. Mä huomaan. Pitää antaa sille vähän verbaalista. Se on tavaramerkki. No niin, isoja peittoja. Nämä on näissä, missä me loistetaan.
Ylivoimaa Kidingsmille, kun 4.55 otteluna toista erää on jäljellä. Nyt on Kidingsmilla paikka siirtyä ottelussa johtoon. Sus on ikään kuin koko ajan vienyt peliä ja ennen kaikkea ollut johtoasemassa useampaan kertaan. Ja Leppilampi yrittää saada kansaa kiihottumaan ja saada vähän meteliä Gatorade Centeristä. Siellä näkee jonkunnäköistä pelipaitaa kiskitään sinne katsomoon Kevinin toimesta. Tää on ihme, jos kaveri selvii tosta jäältä niin kuin pois ilman, että kaatuu. No, ainahan saa yrittää. Aina saa yrittää. Kaveri kuitenkin polven rikko, oli 10 minuuttia ollut Espanjan maan kamaralla. Ei se nyt noin vaikea laite voi olla. No nyt, sinne meni. Kaksi työpäivää yhdessä, eka erika. Jep. Me soitellaan. Tunnelma tiivistyy. Tää on hyvä show. Mä sanon tossa erätaholla vielä, ettei lämäillä, mutta mä sanoin sen jo. Se on hyvä draama. Aika hieno maali nyt. No niin. Ei ollut kukaan edes kuitenkaan muuten kuin Nikoni. Anteeksi, saa helpommin kuin luva. Sori, mä sanoin kyllä jätkille, että ei lämäillä, mutta se nyt sattu. Niin. Eiks niin? Heti sanota, ei mitään hätä. Jos olisi sanonut, että hei, me lämätään muuten ensi eräs, mitä olisi sanonut? Ette muuten lämmä. Niin, kyllä, juuri näin. Ja sitten kolmannessa erässä voi lämätä ja sanoa, että hei, jätket ei kuulu, oli pukuhuoneessa, oli kopissa sen verran kovalla musaat, että ei vaan kuulu. Ihan selkeästi ilmoitin, että ei enää yhtäkään lämäriä tai taklausta ja siellä lentelee ja tulee ukkeleita seinille ja lämäreitä paukkuu, mutta se on semmoista, kun halutaan oikeasti voittaa. Ensi mennään! Taktiikka, se on voittava. Mitään muuta taktiikkaa ei tarvita, ei haluta, ei pyydetä ja ennen kaikkea ei myöskään enää suvaita. FIFA Noobi jatkaa tätä omaa henkilökohtaista showtaanaan. FIFA Noobin oma sirkus on pyörinyt Gatorade Centerinen jäällä. Pois! Valva! Hyvä! Tavaa! Ottaa yleisö. No niin, ottaa yleisönä ja purkukiekko toiseen päätyynään samalla hakemaan Kidingsmi-kiekkoa omalta alueelta. 1,5 minuuttia on ylivoima-aikaa jäljellä. 4.20 otteluna toista erää jäljellä. Kidingsmi-kiekon kanssa hyökkäys alueelle. Nyt on viivassa levottomana paljon tilaa. FIFA Noobi. FIFA Noobi lähtee kaventamaan. Loistava passi takatolpille. Eikä onnistu Ara vieläkään. Nyt on ollut hänelläkin kyllä niin monta paikkaa, että kohta pitäisi pistää. Ja Saarinen tarjoaa siinä syöttösuuntaa omille, kun 4 minuuttia otteluna toista erää on jäljellä. Minuutin verran ylivoimaa, pikku lätty maalin eteen. Ajatus oli ihan hyvä, mutta ihan ei tähän ennätetä. Leppilampi, kiekko menee hänen lavan alle ja Kidingsmi hakee sitä johtomaalia vimmatusti. Oho, joo, nyt on sellaisia ohjeita, että ne välttämättä saanut ihan selvää, mitä haetaan. Leppilampi laukaus. Se painuu maalin ohitse. Sitten Nino. Nino uudestaan keskustaan. Santtu lähtee haastamaan aika rohkeassa paikassa. Susa kaadella nollaa vastaan. Sim Liivike. Ilja mukana. Liivik Ilja ja se on hattu täyteen. Hattu! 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 Tärkeä! Kavoilija! Hattuja! Hattuja! Kavosi! Ja tyylikäs. Eihän Liivikki tossa nyt olisi itsekään voinut tehdä. Olisi ollut mun mielestä vähän liikaa. Mun mielestä ammattimainen toiminta. Liivikki, pieni feikki siinä pyöräyttää Around the Worldin kiekon ympäri. Takajättö ja mikä viimeistely. Oli tyylikäs. Oli erittäin tyylikäs. Sanoit pitää takatolpa kiinni. Sinä jää äijä seiso koko ajan. Sano oikealle! Vähän koutsi hommi. Ja huomaatteko millä viimeistelyllä Ilja painaa? Hän ei lauo etutolppaan, vaan hän laukoo kohti sitä tolppaa, mistä Niko on tulossa. Oikea oppinen. Näin se menee. Älä ammu sinne, minne veskari luulee sun ampuvan, vaan just sinne toiseen, eikö näin? Se oli aika fiksu. Oh. Sä oot ilmeisesti joskus pelannut jääkiekkoa. Joo, eikäpä turhaa tänne palkattu kompi. Voidaanko nyt laittaa muutama eteen? Voidaanko nyt mennä muutama eteen? No,
kuule, me mennään häviölle. Aa, sinä Olli, sinä kaikki. Sinä kaikista vaan. Morjesta. Pitääkö tässä nyt laittaa foliohatu pää, nimittäin alkoi kuulostaa siltä, että onko tämä sittenkin käsikirjoitettu? Aletaanko se laittamaan niin kuin vaihtopenkillä kuvaajaa kentälle sen takia, että homma tasottuisi, mutta ei kai semmoista kuitenkaan. Se on myllyt muuten tässä. Vielä kun olisit lyönyt, se olisi ollut vihreitä valoa. Ei, olisi ollut. Tämä punaista valoa olisi ollut sikohtaa. Joo. Lähtäisin kanssa. Oh. Joo, ei oikein. Mees mä vai tuuks mä? Mieti ennen peliä, että nyt kun molemmat jengit keskittyy puolustamiseen niin paljon, että tuleeko tässä maaleja, mutta nyt on tullut enemmän kuin viimeksi. Just olin sanomassa samaa, että viime peli oli 6-5 Strutseille ja tällä hetkellä se on jo 7-6, eli ollaan jo maalirikkaamassa vauhdissa. Ja jos vähän otetaan myöskin tuota kultareunusta pois, niin ei nyt välttämättä ihana puolustusvoittoisin jääkiekkopeli ole ollut, mitä olen nähnyt, mutta mikä tärkeintä, niin maalivahdit ovat kuitenkin esiintyneet ajoittain edukseen ja myöskin perheenä pienimmät ottavat tästä kyseisestä tapahtumasta ilon irti. On, ja mitä noihin maalilauluihinkin tulee, niin kuulee tänne niin kuin studioon asti, miten yleisö laulaa mukana ja osaa jokaisen sanan. En uskalla sanoa samaa noista SM-liigan joukkueista. Sim Liivik yksin läpi, Liivik etsii sitä syöttösuuntaa. Liivik ei halua itse laukua. Hän on nyt päättänyt, että ainoastaan syötetään Linnanmaa. Linnanmaa lähtee harhauttelemaan, yrittää viedä lakona pihalle. Katsokaa millä jalalla Eken sulus hirvittävällä kyydellä. Mr. Jousa, hakeeko siinä jopa ilmaveiviä? Vähän yrittää nostaa kiekkoa lavana päälle. Ei nouse pikkumusta siihen lavana päälle lappeelle, joten tästä ei ilmaveiviyritystä ainakaan vielä nähdä. 2.21 ottelun toista erää jäljellä. Siinä oli kuitenkin Ekensuluta. Oliko päivän kovin spurtti? Oli just ihan, täytyy sanoa, kun tuli vähän kuvia ulkopuolelta, niin kelasin, että onko joku hänelle työntänyt vauhtia. En ole nähnyt Ekeä meidän luistelevaa jo koskaan noin lujaa, niin en tiedä oliko joku bumerangi sieltä vaihtopenkiltä tullut, mutta hyvän näköinen oli liike ja jos tässä vaiheessa kuitenkin ollaan yli puolen väliä pelissä ja jalka liikkuu, niin se on hyvä merkki. Joo, kato, alkaa vasta lämpenemään pikkuhiljaa. Oi, ja jos ilmaveivistä puhutaan, niin edelleen se 50 kiloa on tarjolla. Kidingsmina vaihtopenkillä. Sasu Hovi, mies, joka Keski-Euroopassa maalivahtiurallaan oli isossa roolissa niin Slovakiassa kuin Tsekeissä. Ja on tylsistyneen näköinen ilme Veikko Markkasella. 0+0 tänään. Joo, hei, kato. Jortikka. Jortikka sanoisi, että 0+0, hei, se on edelleen nolla. No, ekas pelissä kuitenkin 4+1, viime pelissä 0+0. Kuparisen rikottua sulle. Maan loppuun. No mutta ei mitään, että et saa enää tee yhtään. Levi, Porssella himaa! Nyt on työttömällä mennyt varmaan matikka vähän väärin, koska Leppilänpiha on tehnyt jo yhden. Se sanoo, että ei tee enää yhtään. Ah, no nyt me sitten, mä otan nyt sen 2 minuuttia henkilökohtaisesti. Hän on Sere Siltala laitettu istumaan henkilökohtaista 2 minuuttista. Santtu pelaa kiekkoa viivaan Ara. Ara pelaa kiekkoa eteenpäin. Ella pyörähtää keskustaan. Nyt olisi paikka pistää kiekkoa maalin edustalle. Ajatus oli ihan hyvä. Leppilampi, joka on tässä ottelussa ollut näkyvä, niin kuin on nytkin. Edelleen Leppilampi kiekossa. Leppilampi, laukaus lähtee. Hyvä rannistoa! Maali ees oma makupaikkoi. Leppilampi keskustaan, tavoittelee Ella. Ara kiekossa, Ara kääntää, ei tavoita ketään. Siellä oli takatolppa auki, mutta yhtään ei Kidingsmeen pelaajistosta ollut sinne kerennyt. 1,5 minuuttia enää otteluna toista erää jäljellä. 7-6, Suse johtaa Kidingsmeetä. Ja kun otteluna toinen erä lähenee loppua, niin vieläkö tässä jompikumpi joukkueista saa tehtyä maalina vai mennäänkö näissä lukemissa toiselle erätauolle? Ja siinä Ara, joka hänellä on ollut paikkoja todella paljon tässä pelissä. Hän ei ole niitä onnistunut hyödyntämään. Sen sijaan Ilja on painanut peräti 3 kaappia ja rannisto ottaa ilmeisesti taas iskua sinne. Ja näköjään Sere on kerennyt jo alakertaan. Mä mietin, että tuleeko tässä yhtään maaleja, kun me olimme puolustaa niin hyvin, mutta tullut enemmän kuin viimeksi. Ei,
omalle puolelle. Sehän se tästä vielä puuttuisi. Sere Askissa. Voisi olla, että sitä ei kyllä käsikirjoittajatkaan enää osaisi kertoa, että mitä täällä on oikein tapahtunut. Turussa tapahtuu ihmeitä. Yleensä jokilaivoilla, mutta nykyään myös centerissä lakko. Ja pikku jalkakynällä. Mitä te? Meni mitä pois siinä tehdä? Edessä. Tää ei nyt mene vai ei? Hei tuomari, eikö tälle asialle voi tehdä mitään? Tuomari, voidaanko tehdä jotakin asialle? Tuomari, tää on vähän ikävä tilanne. Ai ikävä tilanne Ollille, mutta välillä käy näin. Ja samalla kun 29 sekuntia jää enää otteluna toista erää jälleen, niin peli vihelletään poikki. Siinä oli Litmanen joutunut ikään kuin vähän, kuten itsekin sanoin, ikävänä tilanteeseen. Arttu Lindemana, mies joka vaihtoi musiikillista suuntautumistaan ennen, voidaan sanoa, että kova räppäri. Hei, koutsi! Koutsi, mikä homma! Mä kirjaimellisesti istuin perseellä koko vaiho, että nää voi ottaa mua pois! Toisaalta, jos istuu vain koko ajan, niin silloin vaihtopenkillä on helpompi olla. FIFA Nuupi ei mene vieläkään hänen laukauksensa Salmelaisen selän taakse. Ja kohta pääsee myöskin Sere vapaaksi. Toivottavasti ainakin näyttää siltä, että miehen kultakutrit näkyvät jo selostamon ovesta. Joo, nyt aiku sportit. Moro! Varo, varo! Hei! Mitä ei voi näin tosissaan ottaa nuupivet. Kuka siellä on? Kuka meni maila poikki! Siis miten? Yhtäkkiä se vaan mureni. Mä laitoin FIFA Noobin vedon eteen maila ja se meni katki. Okei. Toivottavasti Ronilla on lisää mailoja. Jos se oli ainut ja viimeinen, niin kultakypärä ei enää nähdä. Mä mietin, että onko tässä nyt mun sauma? Hei, nyt Sere pysyt. Nyt et enää lähde alakertaan, sut on jo nähty. Näin on kaksi erää pelattu ja Susi ottaa kahden erän jälkeen lukeminen 7-6. Tunteita käyvät kuumana ja Saarinen hakee siellä märkäsimoa tanssimaana, mutta taitaa olla niin, että Liivikä päättää, että tähän tanssiin ei tällä kertaa lähdetä. Taklaus oli vähän yksis. Mutta vähän ei sattu missiin päivänpäivänä. Mitä kävi? Ikävästi Nuupi lähti vähän taklaa Linde ja Linde vähän ehkä päin edelläita. Taklaa? En mä tiedä, ainakin sen jälkeen kun sai lämään, niin sen jälkeen saa kai taklaakin. Eli jos ampuu sen taklaa? Joo, vissiin, että se niinku säännöt lähti sillä määrin kohta, että nyt saa taklaa tyttöäkin. Hyi! Ei! Tai siis kameralle niin ei saa. Kaikesti saa. Mentiin vähän ehkä takki auki tohon. No joo! Voitaisko nyt pelata samalla tavalla kuin ekassa? Ekassa piti melkein himmata, ettei tää peli lopu ekas erässä. Come on, Siilinjärvi! Come on, Ilja! Katsotaan hei tuolta siellä! Niitte kahta äijää tai kolme äijää jäi siihen maaleen, niin kun se veksi maa, niitä oli kolme siihen, ei yhtään meitä, niin ollaan alempana, ei muut, kaikki hyvin, vähän niin, alempaa. Tuttu sanonta, maali ees on vaan makuupaikkoja, ei siellä voi olla kolme valkoista ja nolla meidän jengiläistä. Kuka ajo Linden? Ei, koitetaan ilo pois, hakataan joku 9 maalia tohon ensi erään. Se vaan tärähtää, niin se revähtää niinku niin, tää. Kyllä, just. Asenpuolta se kepäämmin, ihan jees. Okei, hyvä. Mitä tuleeko FIFAn pelaaja taklaalle meidän äijää? Ei meidän talossa. Meni kulmaan tuota kiekon kaa ja heiti vartalon harhautuksia, oli vaihtamassa suuntaan. Kaveri tuli ja työnti numerosta siihen nurkkaan, mutta noit sattu, se on hoki. Tosi moni vielä luulee, netissä kirjoitetaan, että nämä on ihan varmaan käsikirjoitettu. Ei tota voi käs. Huhhuh. Onneksi valinnut tätä ammattia, ei pää kestäis kyllä. Niin sit on ne pakit on tässä sumput, niin mä voin olla tässä vapaana niinku takana. Silleet kääntää siihen. Hei, Veikka tekee seuraava, sit mä. Joo. Joo. Aloitetaan normaalilla samoilla kentillä, mutta jos näyttää siltä, että vastustaja rupee tiivistää, niin mekin tiivistetään sitten kahteen kenttään. Kaikki kunnioitus aika oli näyttänyt. Mähän teen siellä kentällä asioita, mitä näitä on ikinä nähnyt.
Mä katson, että minuutti kellossa, tähän kannattaa kuluttaa loppuun, kun me ollaan joholla. Älkää vielä ruvetko ryppää, kun aloitetaan kumminkin normaali. Jos ollaan rehellisiä, niin ei ole koskaan johdettu tässä vaiheessa, niin mä en ole ihan varma, mitä tässä pitäisi tehdä. Heitettiin vähän tilanteet tuossa, että jos vastustaja tiivistää ja peli menee tiukaksi, niin ketä laitetaan kentälle. Mutta ne on vaikeat puheet tässä vaiheessa, kun johdetaan yhdellä maalilla. Ois se ihan kiva päästä voittojuhliin, että jotain juomalippuja siellä kuulemma sitten oli jossain. Ois ihan jees. Pitää kyllä spoilaa, että vaikka me hävittiin 2 vuotta sitten, niin silloinkin oli juomalippuja. Että... Mutta voi olla, että siinä oli vähän vähemmän. Haluatko jotain? Siis rakkolaastarin mun... Me ollaan huonetoverit, mä autan. Toi on true oikeesti, bromance. Se on hei, hyvät rakkaat ystävät, se on viimeinen erä, viimeinen 20 minuuttia. Me Jaakon kanssa haluttiin ottaa pieni rooli tästä. Jaakko, millä me lähdetään ensin? Me lähdetään sillä, että klassinen näissä peleissä on se, että me ei pelata kivitaloista, me ei pelata työpaikoista, mutta me pelataan fiiliksistä, kokemuksista ja ystävistä ja tästä illasta. Se on kivempaa ottaa se voitto, kun vaan juhlii yhdessä, me saadaan niitä fiiliksiä. Mennään kova alkuun, mut hymyssä suin, uistellaan täysiä, mut ei ihan täysiä. Pidetään hauskaa! Tiedätte sitten mitä? Tullaan voittamaan! Strutsit, come on! Hieno huimi! Kohti kolmatta erää ja Zuz vastaan Kidingsmiin otteluna kolmanteen erään lähdetään erittäin mielenkiintoisista asetelmista. Ja kyllähän tässä läpi illan on käynyt selväksi se, että enemmän tai vähemmän kissahiirileikkiä ollaan leikitty. Ja kyllä siinä on ollut se tilanne se, että Kidingsmiin on ajanut enemmän tai vähemmän Zuzia takaa. Hyvä peli. Yritetään, ettei liikaa kuumene. Joo. Vähän on semmoista. Vähän on joo, toksista ilmapiiriä. Yritetään, ettei liikaa kuumene. Joo. Tosi hyvä peli. Nimenomaan, se on tärkeä. Jos pitäisi niinku veikkauksia heittää, niin pinkit on pikkasen ollut niskan päällä, mutta punavalkoinen on myöskin pysynyt mun mielestä ihan ok mukana tässä pelissä toistaiseksi. Come on, Siilinjärvi! Nyt on hyvä! Game 7! Kyllä. 20 jäljellä! Ei tarvi säästellä! Nyt kaikki peliin! Kidingsmi voittoon! Ja jonkin asteista varustehuoltoa vielä märkäsi mulle. Mä en tiedä, halusin mä tietää, mitä siellä tapahtui paidan alla äsken, mutta... Aika kiva! Onks kiva? Sä oot raitin maalintekijä. Mä oon leftin. Puukäsi. Okei. Jaakko on tunnettu tämmöisestä pikkukissasta niin sanotusti, niin nähtikö me just sitä liven? No siinä oli kyllä ihan selkeä kisuttelua. Kiinnostiko Jaakko oikeesti kummalta puolelta viivi pelaa? Voi olla myöskin, että kun haluaa tehdä sen kaikkien aikojen hitin, niin siinä ehkä myöskin lämmitellään välejä sitä varten, että jos haluaa fiittaamaan. Totta, Viivihän voi tulla siihen jätkien kappaleeseen painamaan kertosäkeä, niin kyllä pitää tietää, että kummalta puolelta jääkiekkokin pelata. Sitten mennään! Taka ylä! Ja se tiedetään nyt ainakin, että Parkkali pelaa leftiltä ja ilmeisesti vielä puu käsillä. Linde tuo kiekon hyökkäysalueelle, vetää ensimmäistä pelaajaa päin. Siinä Ara seisoo kuin Vehry Tammi ja saa blokattua laukauksen. Back. Roni Backin toimitus saa kohti päätyä. Sinne ei omia ole menossa. Aika verkkaisen näköistä. Ei ole karvausta, ei ole luistelua. Leppilampikin ehtii siinä tehdä miettiä 2 käsikirjoitusta ja pari roolitusta mielessään ennen kuin edes lähtee kiekon kanssa liikkeelle. Ara kiekossa. Leppilampi. Uudestaan kiekko Aralle. Maali eestä, 2 äijää! Leveä! Joo, on kyllä yllättävän jotenkin niin kuin väsyneellä jalalla ollut liikenteessä. Onko tämä 2 erää sitten, mikä on painanut? Tehtiinkö erätauolla vääriä asioita vai mikä on tilanne? Mutta kyllä mä nyt toivoisin vielä, että tästä niin kuin kiihkeä kamppailu saada. Egesulu pelaa kiekon maalina taakse. Sieltä tavoittelee Iljaa. Ilja kannattaa otteluna 3. erässä ehdottomasti. Vielä lyödä uudestaan punakynällä yli ja seurata, mitä sinikypäräinen
Mies tekee, tulee sieltä järkyttävänä mailaviidakona läpi. Hyvinä katkaisee kuitenkin Leppilampi. Laittaa läpi syötönä Markkanen. Mikä takapaine? Anna sille! Markkanen alkoi pelaamaan tosissaan. Sim Liivi kiekon kanssa hyökkäys alueelle. Keskustaan loistava passi. Eikä mene. Markkanen ensin katkaisee ja lopulta on vielä kokeilemassa 8-6 maalia Sim Liivikin passista, mutta vaikka nälkeä on, niin ruokaa ei tule. Nollat on taulussa ja nollat on selässä. Kyllä mä niin kuin toivoisin, että Veikko Markkanen saattaisi vielä jotain aikaiseksi ihan pisteidenkin valossa niin sanotusti. Syvä! Anna mennä Max, ohi vaan! Ohi vaan, toinen tulee! Max! Oi vaihaa! Menettää kiekona Saarinen, yrittää puikkelehtiä sieltä kolmen pelaajan välistä. Ei pääse kelkkailija, radiotähti Saarinen yhtään minnekään. Ja totta kai syketähti, kaikkea tähtiä voidaan hänelle leimata, kun CV:tä katsotaan. Nosto kohti maalin edustaa, siellä odottaa Jokratesää, mutta räppäri ei koskaan kiekkoon pääse, Ella pyllähtää. Joten vähän tällaista, onko jopa väsymistä otteluna kolmannessa erässä. Tämä on ollut pitkä ilta, pitkä peli. Ja 1.20 on vielä jäljellä. Ai jumalauta kuoli. Eikö tää ollut se nälkäinen hyökkääjä? Oh. Tää piti olla nälkäinen hyökkääjä. Tää kenttä nostanut heti tasolla. Niin. Nälkä on. Ja kuka sinne seuraava maali sitten iskee? Litmanen. Hän antaa ihan selvästi mennä viivaan. Ei pyllähtänyt vaan se oli Mönkköselle. Ihan selkeä takajättö nyt siellä. Joku kamera vai mikä siellä pyörii jäänä pinnassa. No mulla on tossa olut täältä mun pullossa. Kysykö Jallu kahvia? Ihan just Timmus kuuli, että joutuu filaan, niin ei ne tule enää vaihtoa. Niin seuraavasta ulos, oliko tyyppinen ohjeistus, niin ei tulla ollenkaan vaihtoa. GoPro! Joo. Onneksi sillä ei alkanut kukaan pelaamaan. Kenen GoPro se muuten on? Se on ihan hyvä kysymys. Joku on kiinnittänyt se huonosti, joku tarvii vähän paremmat laitteet. Onko Mönkkösen GoPro vai ottiko vaan ihan fiilistelyn vuoksi itse haltuun? Joo, hän ottaa siinä nyt hyvää videota ja saa nähdä saadaanko sitä kuvamateriaalia jossain vaiheessa myöskin näkyviin. Ei vastu miltä vieläkään. Onko perus silleen, että sano jotain? Se on, kun ei enää mitään keksi. Liian paljon on tehnyt somevideoita viikon aikana, niin sunnuntai-illalla, kun yrittää jotain saada aikaiseksi, niin tuo se lopputulos todennäköisesti. On, ja silti jengi viihtyy. Kyllä. Ei se siinä. Mainostitko tässä justiin se Lärvisen podcastia? No, mä huomasin, kun tuossa erätavalla kuului bling ja mobile paino, niin Lärppä laittoi, että jos kerran mainitset. Okei. Okay. Joo. No niin, no se tietää, että millä sunkin auto on maksettu. Hirveästi ei joutunut taistelemaan tosta jo. Tuo on ihan hyvä. Jätkät valuu alaspäin, oma pää. Noniin, sit mennään toiseen päähän. Lindeman haastaa. Okei, siinä Aralta puikkoja, mutta Ara puolustaa hyvin. Lindeman on nälkäisellä päällä. Ja Kidingsmi purkaa kiekona keskialueelle. Mr. Zeus. Ara. Marttu! Se menee keskialueelle. Ahola. Nyt on hyvänäköinen hyökkäys. Laukaus lähtee sen verran kaukaa, että näillä ei kyllä Nikoa yllätetä. Toki Andreas Tolonen aina kannattaa kokeilla, mutta tietää itse seuraavan kerran, että ehkä näin kaukaa ei kannata. Zeus! Mr. Zeus kahdenä pelaajana välissä, Linoma. Oli tärkeä katko Jaajolta heti vaihdosta tulleessa, jos ei olisi ollut vaarallinen paikka. On, Leppilampi tekee Saarisen kanssa töitä. Ja katsokaa millä harhautuksella Sim Liivikä ottaa kiekon itselleen. Uudestaan Liivik, Saarinen, Liivik. Ja siinä näkyy kyllä tuo Liivikin pelitausta, kun se on niin rennon näköistä. Vähän haiskahti paitsiolta, mutta siitä ei paitsiolta viheletä. Liivike kiertää maalina taakse. Liivik on mennyt koko ottelun pelkällä kantaliuulla. Ei turhia luistimen potkuja. Linnonmaa, se on päivän korkein ja se ei ole lätty, se on lepakko. FIFA-nuupi. Ei, alas! Siellä on jopa 2-0 vastaana. Koskaan ei kuitenkaan enää syöttö. Veksille tulee ajoissa. Veksi pelaa maalina taakse. Sieltä löytyy Leppilampi. Maalilta!
Joku voisi ottaa salmelaiset ton suukapulan pois. Mä en tiedä, se piti olla vaan niinku ennen peliä, mutta se on ilmeisesti jäänyt jollain tavalla myöskin ihan päälle. Parkkali! Ja sinne helisee! Sexman iskee! Mä sanon nyt toi maali! Tärkeä maali! Oliko se Max? Se oli Max Mamo! Siilinjärvi maailman kartalle! Hallille! Ai! Joona, sanoit, oikeasti on tuossa alhaa niin kuin ultra defensive pakit. Käsiä! Hieno! Rentos. Hei, salmelaiselta, että pakit ultra defense. Onko toi niinku ihan tommosia niinku EA Sports -termejä? EA Sports, it's in the game. Joo, kyllä. Laitetaan täys puolustus päälle. Oi, oli kaunis. Oi, ja ite vielä maaliin perään. Siinä annettiin kaikkensa niinku, ei haittava kaatuu, kunhan limppu on sisässä. Mikä maali? Tuolla siinä tulee, kun syöttää. Mutta aika hyvin laittaa. Tuolla siinä tulee, kun panee kiekon liikkeelle. Ei, mutta tiedät se p***u hyvin laittaa suoraan. Mä sanon Linne, miten paino ykköseen sisään. Ihan hullu suoraan. Häh? Oikin aloittanut. Viini voittaa Markkasen 100-0 aloituksessa. Ja saman tien Susa iskuuna laukaus lähtee. Ilja hakee siellä jo peräti illana neljättä maaliana. Sexmane menettää kiekona. Viivi tökkää kiekona väljemmille vesille. Ja sieltä väljemmiltä vesiltä löytyy märkä Simo. Simme Liivik. Sexmane. Pikku lähtyy Iljalle. Ilja hakee laukauksena. Nikolta helppo torjunta. Torjuu kiekona. Pääty verkkoon ja kuten sen on Pekka Rinne sanonut, niin ässät niin sanotusti kehi. Oo, siis keinolla millä hyvänsä pitää hämätä. Taas voittaa Viivi ihan 100-0. Viivi on, hän on aloitusympyrän kurko. On. Onkö hän aikaisemmin aloittanut? 200 niin aloitusta. Niin, että onko. Ja nyt tulee sitten puolestaan hyvä syöttö keskustaan. Helmi saa kuitenkin nämä purettua kiekona. Litmanen vielä maalin eteen. Hyvin puolustaa kuitenkin näin, että loppuun asti. Netanan rännitys. Rannist. Onks toi termi? Mikä? Rännitys. No kyllä se nyt on termi. Ja siis en epäile sun ammattitaitoa, vaan ihan mielenkiinnosta kysyin. No jos lyö ränniä pitkin kiekon, niin silloin rännitetään. No se on just eikä melkein näin. Niin, kyllä. Vien tämän eteenpäin. Ja laukaus, sekin pone maaliin. Ja viedään myöskin valotaululle yksi maali lisää. Mönkkönen vetää. Ja se menee parina kimmokkeen kautta verkkoon. Mönkkönen filaa, hei. Mönkkönen filaa. Sori! Mönkkö filaa! Sori! Mönkkö filaa! Mikä nyt hyvä pelaaja filaa kannata laittaa? Tässä näkyy tämä Mönkkö, no hei! Kaukaa lähti laukaus. Vai mikä siinä oli tilanne? Pikku lätty hei siihen, niin pikku siirto eteen ja... Moi! Minä! Peli gool! Hyvä maali! Oli pakko tehdä yksi. Joku huuteli tuolta vaihtopenkit, mä pelaan täysin. Mönkkö! Joku höpötti. Apelle! Hieno oli! Toisaalta kyseessä on killan kapteeni. Ja kapteenit on aina esimerkkejä ja kapteenit vetää aina täysillä. Joten periaatteessa uskon sen. On ja tavallaan vaikka... Ei tässä nyt ole mitään syytä niin kuin yhtään ottaa tavallaan niin kuin hengityksiä tai kierroksia alas. Loppujen lopuksi kuitenkin vaan 3 maalia on ero ja äsken oli 2 maalia. Kyllä se vaan kannattaa tehdä sillä, kun mesta on. Santtu liikkeelle oikean laidan kautta. Hyvin nämä puikkelehtii 2 pelaajan välistä. 3 on lopulta liikaa. Ja katsokaa, millä itseluottamuksella Roope Rannisto alimpana pelaajana saa siitä kärkikarvaa ja nää vipuuna ja lopulta painottomalle puolelle. Ihana hyvä ristipisto. Tolonen. 2 pelaajan ympäröimänä Tolonen. Nyt menee vähän liian pieneksi. Mettälä pääsee vauhtiin. Odottaa toista aaltoa ja tiputtaa alaspäin. Hän tässä yrittää totta kai Hiddingsby vähän kiekkokontrollia saada myöskin itselleen. Santtu.
Santtu uudestaan, Chimpula keskustassa, Chimpula laukaa, Mister Seusona takatolpilla, ja se on hattu täyteen vihreätä valoa. Mitä oli pakko, oliko edellisen jälkeen? Ei, mikä meitä toi nyt oli? Täysä rade. Vai oliko sittenkin syöttö Chimpulalta, ovella sellainen? Rannisto näyttää takatolpilla, että ei ole maali, mutta kyllä se valotaululle isketään. Tyylikäs maali omiin, mutta ei mitään. Kyllä mä varmaan plussalla vielä on. Oli tyylikäs maali. Siis, kuuliks mä oikein? Ronni sanoi, että onneksi mä oon plussalla, ei mitään hätää, paljon peli on. Joo, ei kato, ei joukkueen menestys ole missään nimessä tärkeä, vaan omat plus-miinustilastot. Ja Zeus, meneekö luistimesta ja sitäkö Rannisto sitten lopulta näyttää? Hattu temppu siitä joka tapauksessa täyteen isketään. Chimpulla laukaus ja kyllä. Se menee Mister Zeuksena luistimista, mutta siinä ei missään nimessä ole minkäännäköistä potkuliikettä, joten tämä voidaan kyllä hyvällä omatunnolla hyväksyä. Hyvännäköinen maali, taistelumaali. Mä olisin voinut vielä pelastaa sen, mutta en mä saanut huitaa. Kato! No joo, vähän hyvää. Olisin voinut pelastaa sen, mutta päätin laittaa omiin. Ratkaisu on se sekin on. On, mun mielestä pääasia tehdä ratkaisuja, kun esimerkkiä jo johdeta. Niin, ja jos ei maalia muuten tee, niin omiin sen saa aina. Maali! Lärvinen vaatii jonkunnäköistä videotarkistusta ilmeisesti tästä. Joo, ei. Nyt tästä ei videotarkistuksille lähdetä. Fiksattu peli. Kiekko keskelle. Toi on Olli muuten 14 kertaa tänään, kun sanoo fiksattu peli. Jos Olli olisi tehnyt yhtä monta pistettä kuin kuinka monta kertaa hän on sanonut, että fiksattu peli, niin olisi aika tehomies. Olisi tismalleen samaa mieltä. 4-3 vastaana. FIFA Noobin laukaus suoraan Ronin pakin ja jalkoihin. FIFA Noobin yrittää käydä maalin eteen. Siinä oli aika hauska tilanne. Siinä oli Kidismiltä 3 pelaajaa rivissä maalin edustalla odottamassa. Oh, kelle sä laitat, kun kaikki on samassa linjassa? Niin. Saarisena laukaus. Mettälä menee kuitenkin jään pintaan ja Mettälä yrittää siellä saada kiekon itselleen. Lindemann. Linnunmaa. Jari ryösti. Ja jo. Hyvää puolustamista. Ja jo Linnunmaalta. Levitys painottomalle puolelle. Lindemann. 11 minuuttia kolmatta erää jäljellä. Lindemann tarjoilee. Siitä pitäisi Parkkali pistää. Parkkali Lindemann. Nyt on veljekseltä vauhdissa. Sinne yrittää vielä Lindemann heittää pikkulättöä maalin eteen. Saarinen keskustaan, liian vaikea syöttö. Se menee vähän eteen. Mettälä laukoo pienestä kulmasta. Uudestaan Saarinen. Saarinen yrittää viedä puikkoja Parkkalilta. Mut siili menee! Maks, itse vaan! 3-1 vastaan Ilja ja hyvää torjunta Nikolta. Ilja pääsee kokeilemaan illan 4. maalian Sexmaninä kanssa. Ja nyt sitten Egetsulu laukoo itse, kyllä laukoo! Ja irtopala reppuun! Ja Egetsulu iskee kiekona maaliin. Siilijärvi kantaa! Jos joku kaupunki on nyt tässä pelissä noussut ilmoille, niin se on ehdottomasti pieni ja pippurinen Siilijärvi. Egetsulu eli svengari iskee kiekon reppuun. Olisiko kontsaa, onko se ihan p***lytönt, jos te menisitte hyökkäyksiä ja laittaisi vaikka kontsaa ja litin sinne alas? Joo, tehdään näin. Se olisi aika kontsaa. Kato, kun mekin saadaan tohon kontsaan ja sitten, jos sieltä tulee joku läpiajo, niin olisi nyt aika hauskaa, että joku noobi vaikka hölmöyttää Litmosen ihan p***lytönt. Tehdään sille, jos tulee toi daami, niin tietä taas vastaan. Ensi vuonna sitten voittamaan joukkueeseen, eikö laamasta? Takin kääntäjä. Joo, joo. En mä ennenkään miettinyt mitään. Ei. Mennään sinne, missä kivaltaan. Menestyksen perässä. Ehdottomasti. Ehdottomasti. Mä oon tottunut häviimään mitään. Kikuinen kakkonen. Parhaiten yritä. Se oli tarpeeton puukko itselle. Mutta tavallaan nöyryys on se, mistä me suomalaiset kuitenkin lähdetään liikenteeseen, mutta siinä tarjottiin kuitenkin voittavaa mahdollisuutta. Niin, eli Markkanen oli tässä nyt hetken aikaa köyhän miehen Loreen ja vei aloituksen Kääriän silmien edestä. Ole jo, eikä ulkonäössä edes loppujen lopuksi kauheasti ero olla. Kääriä tulee kärkimiinalla loppuun asti. Laukaus jää puuttumaan.
Erinomainen jatkotilanne. Salmelainen torjuu sen 10-7 on taulla. Viimeinen 10. Se on lähtenyt liikkeelle. 3 maalia on eroa. Seks meinä! No ihan hirveä rymistelyketju. No vaarallisia äijä. Kyllä liukuu niin pitkään, kunnes tulee seinä vastaan. Näin se on. Kärjä. Harhauttelee tiensä keskustaana. Niko. 9-15 ottelun 3. erää jäljellä. Aika kuluu vääjäämättä vähin. Kingsmin pitäisi 3 maalia pystyä tekemään, jotta pystyy vielä voitosta taistelemaan. Leppilampi. Leppilampi punnertaa kiekon kanssa hyökkäysalueelle. Hyvä levitys painottomalle puolelle. Ei saa viivi kiekkoa haltuun. Lakko vetää. Se laukaus kimpoilee rannistona mailana kautta keskialueelle. Sussille vasta iskuna paikka. 8.50 näyttää taululla digitaalit ja sen verran on arvon aikaa jäljellä. Markkanen, Leppilampi, Markkanen ja Leppilampi taistelevat keskenään. Edelleen Leppilampi roikkuu kiekossa. Leppilampi tulee hyökkäysalueelle asti, laukoo. Laukaus ensimmäistä pelaajaa päin ja uudestaan Leppilampi. Ara, Ara hakee poikkikentänä syöttöä. Siellä oli takatolpilla täysinä vapaana viivi hetken aikaa, mutta ei saa hänelle syötettyä. Santtu. Santtu kiekossa, Santtu vetää tolpasta ulos. Lähellä on 80 kavennus. Ei lähelläkään, ei lähelläkään. Tolpat on tänään meidän puolella. Kyllä mä nyt sanoisin, että se niinku jollain tasolla oli lähellä, mutta kaikki on tietysti suhteellista. Ja kuuluuko jopa Kingsmin huudot yleisestä? On, vaikka niinku strutseja ja mutseja on halli täynnä, niin kyllä siellä niinku Kingsminkin fanitus on niinku erittäin kova äänestä. Ja jos jollain tapaa nyt se tavallaan 3 maalia pitää saada, niin se on se 6. kenttäpelaaja. Kyllä. Sitä kaivataan. 8.05 enää 3. erää jäljellä. Ja vielä Salmelainen jaksaa heilua maalin edustalla, vaikka Kinä sanoi tuossa aikaisemmin, että on ihan loppu. Mulla ei taida olla trackeri päällä, kun ei näy tuo Fast Skatersissa. Joo, ei oo. Ei ole trackeri päällä sulla. Joo, ei Vaishoki toimi tällä kertaa. Kaikilla muilla toimii, mutta justiinsa Ronin kohdalla, niin vika oli juuri hänessä. Oo, mutta se ihan sattuman kauppaan, ihan sattuman kauppaan. Voisi sattua ihan kelle vaan. Nyt on Litmanella. Missä se peruutti on? Niin se on jäänyt. Siellä on kaverit hukassa. Hukassa omasta joukkueesta. Salmelaisella on ollut kyllä vakuuttava ottelu. Voiko sanoa näin, vaikka 7 meni omi? No kaikki on suhteellista. Hyvät taktiikat ja tämmöset, mutta niin taktiikoihin ei ole mulle niinku suunniteltu yhtään tehopistettä. Mun kenttä on tehnyt tänään 4 maalia vai 5 maalia, mulla on 0+0. Oho. En tiedä mitä tässä on tapahtunut. Mut on käsikirjoitettu ulos tästä. Mut voihan toi varmaan leikata, kun on 16-0. Onko sä teidän kanavalla? Juu, mä voin editoida. Lyrikoiden ja räpinä kautta. Se varmaan ihanaa ois, jos joku tämän voisi leikata pois. On ja Olli isosti siinä lupaili, mutta nämä on just tämän tason lupauksia, nämä toimistopoikien lupaukset. Yllättäen se on tuossa 500 000 ihmisen edessä toikin lause, mutta näin täysin se sattuu. Voi sattua ihan kelle vaan, niin kuin äsken sanoin. 7.25, otteluna 3. erää jäljellä. 10 on jo taulussa Sussilla. Rapsu haastaa, Rapsu! Lähtee siitä harhauttelemaan yhdellä yhtä vastaan, mutta Rapsun jalat, ne ei ole olleet siinä vauhdissa. Ota siitä vajaa alas. Missä ne parhaimmillaan voisivat olla? On sulle siki. On ihan hiki, siis ei. Sori. Mistä hän pyysi anteeksi? Varmaan siitä, että on hiki. No ymmärrän hyvin. Coach ei ole tyytyväinen, kun kondis ei ole se, mitä vaadittiin ne peli. Ei vaan suihkulasku kasvaa. Se on kyllä totta. Vedethän menee myöskin tietysti Backmedia piikkiin. No ihan selkeästi. Ja sitähän menee, kun näin paljon porukkaa on saunomassa. Kutilaatee! Joo! Nupea laukaus ja FIFA Nuupi saa videon ja viimeinen sen onnistumisensa. Käy myös kysymässä vähän strutsien vaihtopenkiltä, että anteeksi, mitä te huutelitte aiemmin, että ota Nuupi iisimmin? Tässä on teille vastaus. Itto, kun se FIFA Nuupi tulee sieltä nälkäisenä. No mitäs, ruokit sitä, ei se kuule auta muuta kuin tämmösiä tilanteita kun antaa, niin kyllä se tekee jostain, vaikka 10. laukaus olikin. Eikä taida kyllä ihan edes riittää. On ollut kyllä niin paljon paikkoja, on ollut yrityksiä ja
Nyt on laadukas kuti. Se lähtee nopeasti ja ennen kaikkea tarkasti ranteella. Onen Saarisen syöttö on oikeasti loppujen lopuksi aika hyvä. Se on siihen suoraan liikkeeseen, suoraan lapaan. Tää ei ole mikään maailman helpoin syöttö loppujen lopuksi kuitenkaan. Ei, justiina oikeaan rytmiin ja niin kuin näkyy, niin FIFA Noopi. Kurki jalka ja kiekko yläpelti. Tärkeä maali. Kaksi eroa. Hyvä kuti aivan sinne etuyläseen ja sen jälkeen noin. Pienet kysymykset, että oliko asia? On. Ainoastaan Sari Aalto on niin sympaattinen ihminen, että muut katsoi silleen, että mene nyt muualle, niin Sari antoi lentosuukon. Kyllä. Mutta sähän et voi tietää, sanoko Sari Aalto jotain. Se puhuu vatsasta. Se on totta. Niin. Se voi olla myöskin just sitä itseään. Jäätkö Turkuun? En näin hivo. Kaveri synttäneenä. Joo. Ei jaksa tulla. Siis parempaa piilokettuilijahan ei ole kuin vatsasta puhuja. Onko? En mä sanonut mitään. Näytäis mun suun siitä. Niin, niin. Juuri näin. Olisi kiinnostavaa olla Sarjaalon mies, joka joutuu kuuntelemaan sitä päivästä toiseen. Joo, ja hahmot vaihtuu koko ajan. Joo. Otat haarukan astiakaapista, niin alkaa haarukka puhumaan yhtäkkiä sulle. Joo. Menis mä ite siihen? Mä oon ollut kentällä ainakin viides maalis. Omaa päätyy. Mut kuka niitä askee? Peli on 10-8, me johdetaan. Onko joukkue pelaajaksi palannut Roni Back? Kato. Ikä tekee ihmeitä. Sitten. Ilma. Oho. Ei noussut. 50 kiloa oli siinä. Siinä oli 50 kiloa kiinni. Kuka on sen lämmäs? Ei siinä ollut ketään ees. Lauantai-ilta Turussa ja Ilma Veivi. Sim Liivik. Pinja. Pinja on tottunut selviämään. Niukoissakin olosuhteissa. Kiitoksia selviytyjienä saarena. Ja nyt ei kuitenkaan kiekkoa itselleen saa. 5.55 otteluna kolmatta erää jäljellä. Ja jo Linnonomaa tulee kiekon kanssa hyökkäysalueelle. Linnonomaa vedetään jään pintaan. Ei rangaistusta. Ja nyt oli tuosta keilapallosta. Siitä oli hyötyä päässä. On, siinä painettiin loppuun asti ja toivottiin vaan, että tulee täyskaato. Mutta eihän siinä mennyt kukaan mun nuri kuin itse. Ei tullut täyskaato tällä kertaa, mutta välillä se on keilaaminen sellaista. Liivik hakee aikamoista kuningaspassia painottomalle puolelle. Parkkali! Wow! Jäi vetänyt kama tuonus, kun Noobi veti. Kyllä. Me vetää niitä vaihtoehtoja eteenpäin. Jaakko Parkkali. Ja tuuletus, kato! Ai, ai, ai! Laittako! Laittako! Ah, laitto vähän terkkui sinne! Ja ne terkut tehdään Sim Liivikin ohjeistuksesta. Erinomainen passi. Sexmainiltä sinne puolustuksena selustaan. Parkkali yksin läpi ja kiekko tunneleista sisään. Sexmainiltä erinomainen passi ja Jaakko Parkkali jatkaa tehoilujaan. Nyt saattaa jää hyvääkin vasta, jos haluaa. Mä jo mietin, että miten mä voisin ottaa, mutta en mä keksin, miten mä silleen kivasti. Oli myöskin hyvä energia tuossa tuuletuksessa. Täysiä päin pleksiä. Se on oikeastaan vaihtoehto sillä, kun oikeastaan mitään muuta ei keksi. Neljän tehopinnan ilta. On, ja se on mun mielestä Parkkalille just sellainen, mitä siitä tullakin odottamaan. Kaveri on kuitenkin jääkiekkoa aika paljon pelannut. Ja muutenkin viihden miehiä, niin neljä siihen tauluun ja jatkoille. Mutta ei jatkoajalle, vaan nimenomaan jatkoille. Joo. No, kyllä. Olisin sanonut jatkoja, jos olisin tarkoittanut. Sä tiedät. Mä oon ihan valmiina täällä, kuule jo, ei tässä ole kymppiä enää jäljellä. Joo, täällä on laittanut jo Seren Siltala kauluspaitaa päälle. Hän on jo toinen jalka oven välissä menossa jatkoille. On jo, ei tiedä, joutuu ehkä ottaa tuossa 2 minuuttia ennen myöskin henkilökohtaisen kakkosen, niin pääsee vähän ennen. Joo, tarvii jonottaa. Joo, henkilökohtainen kakkonen viimeiselle 2 minuutille. Mitä lärpää, mitä sanoa, pannaanko kilpikona puolustus tuohon eteen vaan. Saa lämiä, saa lämiä, oho! Siellä kyttäilee Ilja läpiajossa. Hilja kiekossa, Leppilampi antaa paineena paikka Sexmainille, painaa peli jo 12-8. Et sä nyt noin voi tehdä, silloin. Kyllä siellä tulee aika paljon runtua vaihtopenkiltä molempiin suuntiin. Sexmain,
Häneltä ottaa Saarinen kiekona, mutta Saarinen loukkaantuu. Lopeta se sukeltaminen ylös! Aukesko siellä jopa huul? Ei sille mitään käynyt. Se kiva olla totta. Hammas. Suojat olisi ihan kiva juttu tietysti. Mä oon pelannut kohta 6 erää teholla 0+0. Ja vähän painaa, kun oma kenttä tehnyt 5 maalia tänään. Ja moniskohan kerta se on, kun Markkanen mainitsee myöskin tämän. Hän haluaisi oikeasti tehdä sen 1 pisteen. Miksei hän vaan huuda itselleen yhtä syöttöä? Se on totta. Edelleenkin. Oh, no. Ja se aika rajusti tulee sinne suoraan päin Pläsiä ja Saarinen jään pinta. No hei, editoijalle terkkuja. Sano terveiset tuota... Sano tuota Saariselle pahoittelut sittenkin. Se on kerrankin ei ollutkaan tuota filmiä. Että... No nuo näyttelijät on tommosia, että kun ei noista ikinä tii. Se on mun mielestä ihan totta myöskin se, että kyllä Saarinen olisi voinut niinku ilman mitään osumaakin näytellä yhä yhtä lahjakkaasti, mutta nyt taisi oikeasti kolahtaa. Joo, kyllä, kyllä. Ja ei muuta kuin suoraan teho-osastolle. Nyt tämä painaa kuitenkin sieltä Ilja Kiekon kanssa kahdena pelaajana välistä ja Saarinen nostaa kädet aika korkealle. Nyt on Kidingsmiin se hetki, kun hän pitää maali tehdä. Mitä tekee Ara? Ei tee mitään. Hän vielä jatkopaikka tulee ja nyt ottaa Rapsu sitten kovaa iskua sinne jonnekin. Saarinen käy. Parkkali yksin läpi ja Parkkali jatkaa maalin tekemistään ja Parkkali on aivan ilmiliekeissä. Alivoimamaali. Hattu, hattu! Aika kiva, otetaan hetki. Kyllä me tarvitsee voittaa tää peli. Hyvä näköinen tuuletus. En olekaan ihan hirveän usein nähnyt, että maalimahti olisi mukana tuulettumassa. Joo, se on ehkä vähän harvinaisempaa, mutta joukkueen lajista kun on kysymys. Siellä oli toisessa päässä paikka, Parkkali karkaa. Ja aivan samat askelmerkit, suora laukaus ja se yllättää tällä kertaa Nikon. On, on. Se on erittäin hyvä laukaus, oikea opinnon. Patja yläpuolelle, hanska alapuolelle. Ei se sen vaikeampaa ole. Niin kuin me puhuttiin, tämä on yksinkertainen peli. Jääkiekko on välillä ihmeellinen, välillä yksinkertainen peli ja Parkkali on ollut kyllä oman joukkueensa yksi suurimpia tähtiä tänään ja tuuletukset on sen mukaiset. Uhuh. Terve, terve. Menee energiaa tuulettamiseen. Joo. Pienet moikkaillut siinä vielä Ninolta. Tietääköhän Nino tässä vaiheessa jo, että onko meillä mitään mahdollisuutta? 4 kuitenkin ero. Noniin. Ei! Mylly. Saako mennä? Tää on koko perhe tapahtuma, hei! Hyvät myllyt! Kieritään. Otetaan kevyesti. Kumpi tänne voitti? Hyvä vääntö! Tämä päättyy ratkaisemattomaan. Eikäks tää oli koko perheen tapahtuma ja loppujen lopuksi oli hyvä vääntö? Mun mielestä ihan molempi parempi. Come on, Daniel! Joukkueelle! Come on, Daniel! Danielle pitää huolen niin kuin henkisestä puolesta, että ainakaan siitä ei jää kiinni, että tää voi johto pidetä. Siitä tehdään tappelua, kun he ei tuu jäähy. Daniel yritti saada meille jäähy, mutta ei annettu. Se on minuutti per maali. Se on aika lailla. Vähän nää vajaakin nää, mutta oho! Oliko siellä vähän nää kuitenkin otettu osuma? Lähtikö se vähän niinku ihan siitä kunnolla vähän niinku? Ei se kun lähtenyt, mut miten vertaan lähti? Se on hyvä kysymys, mutta rapatessa roiskuu. Jääkiekko on kontaktilaji, fyysinen laji, joten välillä tapahtuu. Lindeman purkaa kiekkoa keskialueelle ja näin saa Susa pidettyä kiekona. Kidingsmiin ulottamattomissa. Tolonen enää vetää kaukaa ja Niko torjuu kiekona kulmaana. Samalla menee Back antamaan painetta. Tule. Mä tuun. 3 minuuttia enää reilut otteluna ja 3. erää jäljellä. Ja... Ei sinne enää. Tiukoille menee. Vai meneekö sittenkään?
Kyllä näyttää vahvasti siltä, että Strutsit on tänään parempi joukkue. Olisi sitä jo ennen peliäkin, mut annoin vielä niinku semmoisen mahdollisuuden Kidixmille, että yllätys on mahdollinen kääriä. Jääkikö taustaa ja kaikkea, niin ei sitten kuule ikinä tiedä, että mihin sekin olisi voinut ton joukkueen kantaa. 20 maalia. Kela, 20 nuotta on tullut yhteen. Kyllä siinä laskuoppi toimii. Anna missä? Siellä on näköjään. Onko se löytäytä missä? Siellä on näköjään. Noi rei, Anna! Kevin, tää lastuohjelma. Mitä? Hyvä tunnelma jo vaihtopenkille. Siellä Strutsi kyseli itsessään jo. Päästrutsi. Joo. Ai ei riitä. Koko joukkueen suurin johtaja. Veikalla edelleen 0+0. Mä tiedän, että jos tää niinku tähän jää, niin tästä hän tulee kuulemaan puoli vuotta toimistolla, mutta sen lisäksi niin tää tulee kalvamaan ja tulee uni. Joka yö seuraavat pari vuotta, tai ainakin siihen, että tulee seuraava peli. Santtu kiemurtelee hakevanan aikaisella, ei mene. On salmelainen pitänyt erittäin hyvin maalinsa puhtana. Noin torjunnat alkaa jo näyttämään mun mielestä niin kuin jääkiekko torjunnalta. Joo, kyllä siinä näkee, että töitä on tehty. Ja ei pelkästään ihana olla vain isketty varusteita ensimmäistä kertaa päälle ja menty heilumaan tolppien väliin, vaan kyllä siinä vähän jotain tekniikkaakin on, mutta... Töitähän ei ole tehty, mutta harjoiteltu. Niin, harjoiteltu nimenomaan. Tää oli hyvä. Nyt oli ehkä väärä sana tälle miehelle. Oli jo. Nyt mä lunnuastin sen, minkä takia mut on tänne palkattu. Kyllä, kyllä. Kaikki ne mun mokat, niin tää. Siis kaikkia muuta voi hänestä sanoa, mutta ei sen, että olisi tehnyt töitä. Varmaan alkaa metälälläkin riittämään. Ja sitten tää peli on. Voi on käynyt sitten niin, että tämä on ollut ensimmäinen kerta, ensimmäinen päivä pitkästä aikaa, kun hän on tehnyt töitä. Sekin on täysin mahdollista, mutta selkeästi näköjään työt sopii sille. Toivottavasti nyt ei ota kuitenkaan ihan tavaksi. Kääntökeskustaan vielä pääsee Veksi kokeilemaan ja kerran on Veksi jo maaliverkkoa heilutellut. Nuo peittoa konstaa! Ammu niin vittu paat joihin hei! Nuupi onnido se lähtee! Nuupia kuumennetaan. FIFA Nuupi, joka on tänään sen onnistumisen saanut, mutta aika monta kertaa on kiekkojumalat olleet häntä vastaana. Saarinen! Aikaa selkeästi pelataan tässä vaiheessa, mutta kuuluu asia. Älä revi korui. Onko Tonnin Janeit siellä? On tietenkin. Märkä Simo hakee sieltä jalkojen välistä ja olipa uvalla yritys Sim Liivikiltä. Ton olisi voinut kaverilta hyväksyäkin. No olis. Kyllä Märkä Simolle se yksi maali pitäisi saada. On, vaikka huutamalla. Lyhyttä. Kiitos. Mielellään lyhyttä. Jaakko, käyt ihan pyörähtää vaan. Käyt pyörähtää vaan. Haluatko Veikka itselleen peliaikaa vai haluatko ihan joukkueen puolesta? Ei tässä ole mitään tekemistä sen kanssa, että 0+0 on taulussa. Veikka ei siis yritä pelata itselle peliaikaa. Kärjä! Jälleen kerran kakkosena kotiin, mutta joukkueena tultiin, joukkueena voitettiin. Me tähän kaikkeen Veikka. Mä voisin mennä. Husko Veikka itselleen myöskin jääaikaa seuraavana tossa. Joo, nythän hän yrittää lähteä hakemaan sitä. Huuto syöttää ja... Veikka selkeästi kysyi Mikolta, että lähdetäänkö. Mikko sanoi, että nyt ei pysty. Koita käyttäytyä. Tämä on kuitenkin koko perheen tapahtuma. Feikkilämäri. Se oli kaunis ja Markkanen. Ja syöttää suoraan siihen Leppilammelle. Leppilampi oikein kiusottelee. Leppilampi spurttaa. Ei riitä jalat. Huomaa, että tässä on 3 erää jääkiekkoa takana. Veikka kulmaa! Erling Ella. Minuutin verran enää otteluna 3. erää jäljellä. Kyllä se niin on, että susta tämän ottelu tulee voittamaan. Viimeinen minuutti, niin kuin Roni äsken sanoi, lähtee liikkeelle. Ei tarvi säästellä! Kaikki pitäisi laittaa tässä vaiheessa peliin. Mitä toi Veikka puuhaa? Siellä on taas mylly. Nyt olisi Veikka. Veikka! Yhdellä yhtä vastaan. Markkanen tyhjä maali! Ja sinne se menee! 0+0! Ei ole enää 0, vaan se on 1+0. Markkanen heittää Strutsit eläinä tarhata ja oikeastaan kaikki, mitä sinne on tämän illan aikana kerääntynyt pois niskastaan. Se vaati tyhjän maali. Sä sait sen. Et mennyt turhaan. Pieni apina. Ei ole enää apina, se on gorilla. No ei sitä enää ole.
Apina ja gorilla kävelivät torilla. Onko näin? Menikö joskus joku lastenlaulu näin? Kyllä se näin on. Oh. Joo. Se oli Veikka Markkanen, joka sen on biisi tehnyt. Ei, mutta silloin kun ei ole maalivahtia, niin kaveri upottaa ja mieti, jos se ei olisi tehnyt tostakaan. Santtu siellä, tiedätkö, ihan normivaatteilla. Luistimet naulaa ja koskaan enää kentällä. Joo. Olisi tullut ehkä meikäläisikin tilaa ensi vuodelle tuohon joukkueeseen. Kyllä mä lupaisin, jos mä pelaisin, olisi se enemmän kuin 0+0. Kiddingsmi hakee ilman maalivahtia. Kovennus osumaa ja Veikka Markkanen käyttää sen tilanteen hyväkseen. Puolta minuuttia vajaa. Kuusi erää siinä meni. Viime pelissä 0+0 myöskin, niin ei ihme, että siellä oli pieni häkki selässä. Ai että! Kohta nousee hanskat! Ei ole enää kauan aikaa. Mitä luulet, juhliiko kaverit vai onko tää oli jo niinku pidemmän aikaa selkeä? Kyllä, aivan varmasti juhlii. Kiekkopeli on ratkaisematon niin kauan, kun siellä on pelikellossa aikaa jäljellä. Saarinen hakee vielä kavennusmaalia. Parkkaliona on kuitenkin edessä Back kiekossa ja viimeiset sekunnit, 15 sekuntia jäljellä. Ja täältä näin sulkee ja mennään! Loni tulee! Vielä yrittää. Back huutaa omaa joukkuetta viimeiseen hyökkäykseen. 4 sekuntia, Back yksin läpi. Ei saa kiekkoa mukaan, mutta Sus voittaa pelinä. Räjähteinen siivittämänä 13-8. Come on! Se on siinä! Toi huuto on Roni Mäkiltä kuultu aikaisemmin. Sus ottaa omansa. Meni suun konfetti. Olipahan tyylikäs ottelu näiltä kahdelta joukkoilta ja maaleja mätettiin kilpaa. Mr. Zeus painoi hattutempun Kiddingsmiltä. Mutta Sussilla oli 2 hattutemputekijää tänään. Ilja ja Parkkali. Ja Kärjä poistuu jälleen kerran tappion iskassaan ja siellä Parkkali Lindemana kaksikko nauttimassa tästä hienosta illasta. Kiitos Julius. Kiitoksia Sere. Tavo! Jatsi jatkuu. Se ei riittänyt, mutta tänään kyllä riitti. Jengi laittoi kaikkensa Strutsi-logoa eteen, kun nostetaan pystiin. Come on! Strutsi! Hyvät naiset ja herrat, se oli siinä. Nähdään ensi vuonna. Fuh! Tämä päätös oli vaikea. Joku pitää nostaa ylitse muiden. Ja se tänään näkyy. Hän on Salmelainen! Mikä fiilis? Kannetaan aplodit! Strutsi!